meno täällä minun kanavalla on monesti ollut varsinkin kommenttiosiossa varsin kylmää ja viileää, siis ennen kaikkea minun osalta. Olen kova, karu ja julma ihminen. Ja tässä nyt sitten tein aika dramaattisen kommentointipolitiikan muutosvaateen tuossa tuoreesti ja siihen liittyen, niin itse asiassa mun elämäni on jossain määrin helpottunut ja yhä vähemmän sitä joutuu olemaan semmonen yleinen persulaisten kakansiivoja, joka selittelee, että minkä takia tekee jotain. Aikaa säästyy ihan helvetisti siinä, että jos joku persuli tulee avautumaan, niin antaa vaan suoran blogin. Ja just se, että niinku ei teidän puolelta ole tullut mitään järkevää ikinä, että ei tuu jatkossakaan piste. Ja tää on ollut hyvä. Mulla on parempi mieli. Ja itse asiassa siivoamistakin tulee vähemmän ja kuurputtajat painuu vittuun, niin niille ei ole mitään tekemistä ja näin. Se on ollut mainiota. Ja sen lisäksi sitten huomasin, että mulla on vähän semmoinen tapa, että kun tekee joka päivä videoita, niin niistä tulee semmoinen tahtiongelma, joka siis ei johdu siitä, että mulla olisi niin hirveä kiire tai ne olisi niin loistelija tänään videot, vaan ihan se, että mulla työpaikallakin on itse asiassa tänään käyty pieni keskustelu siitä, että miten mun ensireaktiot asioihin tuppaavat olemaan äärimmäisen negatiivisia ja että siihen tottuu, että sen niinku ohittaakin. Ja että vasta sitten se mun toinen ja kolmas ajatus on semmonen, johon kannattaa panostaa just sen takia, että se ensireaktio on ohi. Kun tää tahti on näin tiuha, niin tulee tehtyä näitä ensireaktiohenkisempiä videoita, että se on se, että huomataan jotain ja sitten analysoidaan sitä. Ja sitten esimerkiksi ratkaisuun ja muuhun ei sitten helposti päästä. Ja niinpä tässä päätinkin, että annan pikkasen aikaa. Ja annan nimenomaan aikaa semmoisille kommenteille, jossa on jotain potentiaalia. Ja nyt sitten mietitään sitä, että onko se mun vanhan politiikan mukainen, vaan nimenomaan se, että nyt kun on lisätty vastuuta, niin voidaan lisätä myös oikeuksia. Eli saadaan aikaan jotain, johon voin reagoida siitä huolimatta, että vanhassa mallissa se ei välttämättä olisi ihan kuranttia tavaraa ollut. Nimittäin tein tällaisen pienen videon, joka käsitteli käytännössä yhtä tällaista argumenttiperinnettä, mitä kristityt harrastaa, jossa nimenomaan aiheena on tämmöinen metaetiikka. Tämä on hyvin mielenkiintoinen argumentti, koska se on vaan sitä, että ensin ajatellaan, että Jumala vaaditaan moraaliin, sen jälkeen selitetään, että maailma on moraalinen ja tästä sitten päätellään, että Jumalan on oltava olemassa. Eli tässä siitä, miten asiat pitäisi olla, tavallaan saadaan johdettua siihen, että miten ne mukamas ovat. Ja tähän sitten liittyy tällaisia erinäköisiä argumentaatiojatkumoja. Ja toin siihen mielestäni ihan hauskan pienen tämmöisen uuden jatkeen, joka itse asiassa suoraan sanoen ammututtaa tämän argumentin takaisin lähettäjälle niin, että kaikki ne niin sanotut kristinuskon vahvuudet ovat nimenomaan heikkouksia. Sain aika vähän reagointeja itse tähän argumenttiin, mutta se kuitenkin keräsi jonkin verran kommentteja ja otan näistä nyt kolme keskiöön, koska no, ne on ne kolme kommenttia, joita se sai. Ja sen lisäksi ne on kaikki aika eri näkökulmasta ohipuhumista. Ja mä näen, että vanhassa mallissa niin se ohipuhuminen on niinku riittävä syy valittaa. Mutta nyt on ihan hyvä miettiä sitä, että mitä mä saan kasattua kasaan näistä kolmesta kommentista. Eli ensimmäisessä puhutaan siitä, että miten ihmisillä on omatunto. Toisessa puhutaan siitä, miten no, ateismi johtaa moraalittomuuteen, mutta faktat. Ja kolmas on sitten se, että on väärin ylipäätään ajatella mitään metaetiikkaa ja metafysiikkaa, että uskonto on vaan tällaisia vallitsevia sääntöjärjestyksiä ja näin edespäin. Kuten mä huomataan, näissä kaikissa on hirvittävän erilainen näkökulmasto. Ja joku voi kysyä, että onko nämä edes rönsyjä siihen mun alkuperäiseen videooni, mutta mun mielestä näihin on syytä kuitenkin tarttua, sillä näistä saa irti jotain. Ensimmäiseksi käsittelen tämän kommentin, jossa puhutaan siitä, miten
ihmisillä on omatunto. Tähän on tällainen hauska ajatus, joka itse asiassa on sellainen, että jos me mietitään tota mun varsinaista argumenttia, niin se on vähän niin kuin takapakkia ja taustaoletusta ja sitä kautta lisäystä siihen C.S. Lewisin argumentaatio, eli siihen aikaan, kun puhuttiin siitä, että ateistit voisivat vain tehdä pahaa, niin se ajatus on just se, että jokainen ateisti on moraalinen, ja just se ajatus siitä oli se tausta juttu, että Jumala on antanut teille oman tunnon. Ja sen takia ei pelätä sitä, että se ateisti syö. Mutta samanaikaisesti, kuten huomataan, niin tämä kulma oli siinä mun videossa tavallaan jo käsitelty sen takia, että kun me käsiteltiin tämän argumenttisisällön muuttumista, niin siinä oli selvä tällainen sävyero, ja mä mainitsin sen itse asiassa ihan eksplisiittisesti, että siinä on semmoinen sävyero. Ja se sävyero on tarkalleen ottaen just se, että aikaisemmin puhuttiin abstraktista ateismin metaetiikasta, kun taas nyt on menty suoraan siihen, että ateistit on epäluotettavia, pahoja ja kaikkea muuta vastaavaa. Eli C.S. Lewisin oletus on, että ihminen on hyvä. AIG-näkökulma taas on se, että koska ateisteilla ei ole moraalia, ateistit ovat moraalittomia ja sitten ne jakaa niitä billboardeja, missä on suoraan niin kuin aseella osoitetaan, että jos Jumala ei merkitse hänelle, niin miksi sinun elämä olisi hänelle minkään arvona ja näin edespäin. Eli me huomataan, että hyvin voimakkaasti on hylätty se ajatus siitä, että ateistit on hyviä ihmisiä, itse asiassa päinvastoin tämmöinen yleinen sosiaalinen asenneilmapiiri on osoittanut, että ateistit on se Yhdysvaltojen vihatuin ja epäluotetuin vähemmistö, siis vihatumpia ja aliarvostettuja ja halveksuttavimpia kuin mitä yhdysvaltalaiset näkee, että muslimit on. Ja tämä on tämmöinen asia. Tavallaan siinä mä näen, että tämä on tämmöinen hauska muistutus jostain sieltä menneisyydestä, mutta kun me katsotaan sitä, mitä kristityt sanoo ja tekee, niin me huomataan, että hei, ne uskovat ateistit on pahoja ja epäluotettavia ja huonoja ja uhka yhteiskunnalle ja niin edespäin. Ja näin ollen se ajatus siitä, että mulla on tämmöinen mielipide tästä omasta tunnostani, se melkein liittyy siihen argumenttiin, mutta se on vähän niin kuin silleen ammuttu alas, että no, you don't. Teidän viitekehys ei yksinkertaisesti käyttäydy sen mallin mukaan, että tämä uskomus olisi millään tavalla teille enää validi premissi. Ja tästä päästään suoraan siihen, että joku toinen sanoo, että hei, itse asiassa hän on sitä mieltä, että ateismi johtaa arvotyhjiöön, mutta se ei ole ongelma koska. Niin no, aika outo lähteetön väite. Erityisesti kun otetaan huomioon se, että mä oon mun metaetiikkaa tässä alas aika voimakkaasti, että mä sanoin, että itse asiassa uskonto ei ole mikään ratkaisu mihinkään metaeettiseen filosofiseen ongelmaan, ja sen lisäksi mä näytän käytännössä, että sekulaarit maat, missä uskonnollisuus on pientä, niin niissä on vähemmän väkivaltarikollisuutta ja ateistilla on aliedustukset vankilassa niin edespäin. Eli tämä sekä teoriassa että käytännössä me nähdään, että ei ateismi johda mihinkään moraalikatoon lähtökohtaisesti. Jolloin se, että joku sanoo vaan, että uskon, että näin tapahtuu, niin on vähän semmoinen, että mä kumosin ton just siinä mun videossa. Minimiasia, minkä minä odottaisin, olisi se, että se lähtee tietysti demoat, että miten noi mun tutkimukset on huonoa juttua tai mihin faktoihin sä nojaat sen väitteen, että minä uskon, että näin tapahtuu. Ja tää on tavallaan semmoinen, että näissä kaikissa kommenteissa olisi, että ihmisellä on mielipide, mutta jumalauta, kun mä kerron, että miten tuo argumentaatio menee, niin mullakin on sille mallin kirjaviitteitä vähintään kuvana siinä videossa. Se kertoo siitä, you should do the same. No tää on vähän semmonen, että ei välttämättä ihan hirveä ilo ja riemu tätä kautta synny tuostakaan kommentista. Mutta olen kuitenkin ottanut nämäkin molemmat mukaan sen takia, että mä haluan jostakin tässä puhua. Ja tavallaan se jännite tuleekin siitä, että me otetaan tää tämmönen, että faktat sanoo, että Jumala ei pidä paikkansa. Ja sitten me otetaan täältä tämä toinen kaveri, joka tulee sanomaan, että hei, itse asiassa te ihmiset, jotka ajattelette vaan, että miten faktat on ja miten yksilöiden etiikka on, niin te unohdatte sen, että uskonto on tämmöinen yleinen sosiaalinen moraalijärjestelmä, vähän niin kuin laki. Ja me muistetaan, laki se on sosiaalinen konstrukti, mutta se on tavallaan objektiivinen. Siis ei silleen, että joku Jumala määrää, että tämä laki on oikein, vaan just se, että kun me ollaan päätetty, että laki on tämä, niin se on aika objektiivisesti siellä lakikirjassa, ja me aika objektiivisesti pystytään keskustelemaan, että mitä siellä on, että onko esimerkiksi murharikos Suomessa. Sä et tavallaan voi omata mielipidettä vaan sen takia, että laki on joku sosiaalinen konstrukti, which it is. Ja tää on mielenkiintoinen, koska sä huomaat, että meillä on tässä tää kaveri, joka sanoo, että hei,
pitää miettiä vain Jumalan olemassaolo, ateismi, teismi kysymys on vain tällainen kysymys, ja toinen tulee sanomaan, että se ei sillä nyt ole niin väliä, että onko se Jumala oikeasti olemassa, että se on semmoinen paikallinen järjestys ja elämäntapa. Yeah! Ja tämä on miellyttävää, erityisesti nyt kun me voidaan niin kuin hanskata sitäkin kautta tätä asiaa, että meillä on tämmöinen ajatus siitä, että meillä on tällainen yhteisönormi. Niin mehän voidaan liittää se ihan suoraan siihen, mistä siinä keskusteltiin ateismikannalta siinä mielessä, että jos meillä on Jumalan antama määräys, niin aivan niin kuin siinä mun antamassani argumentin uudemmassa versiossa näytetään, niin uskonnon heikkous on just se, että sitä pidetään objektiivisena ja siitä ei voida keskustella. Ja näin se semmoinen pahaa tekevää kristitty, joka kuulee ääniä päässään, että Jumala käskee minun tekemään sinulle julmuuksia, niin sä et voi keskustella sitä pois siitä tilanteesta, koska se näkee, että se on objektiivinen totuus ja mikä laki, niin se on vaan ihmisten tuotos. Jumala on tätä korkeampi ja näin edespäin. Ja tässä tavallaan päästään just siihen, että jos se yhteisölaki on tämmöisessä lakikirjassa, niin se on ihan sitova ja me voidaan elää sen mukaan. Meillä on Suomen laki, joka on täysin ihmisen keksimä. Ja kukaan ei sano, että Suomen laki on yliluonnollisesti Jumalan henkeyttämä tai mitään muuta tällaista. Kaikki tiedetään se, me eletään sen lain mukaan, vaikka sillä ei ole tällaista jumalista oikeutusta. Ja samalla me pidetään demokratiaa ja mielipiteenvapautta tärkeänä, koska me voidaan säätää. Ja me huomataan, että se ero teokratian ja demokratian välillä on itse asiassa täsmälleen se, minkä mä nostin esiin tässä kyseisessä videossa. Tämä on just se O'Connorilainen twisti. Me kaikki arvostetaan demokratiaa yli teokratian, just sen takia, että demokratialla on kaikki ne edut, mitä ateismilla on. Ja tässä me päästään miettimään sitä, että mikä on ateismin ja yhteiskuntajärjestyksen suhde. Ja tähän liittyy ihan mielenkiintoista videota, eli haukkuminen loppuu ja kehuminen alkaa. Nyt te ihmettelet, että mitä ihmettä te olette tehnyt, onko Tuomo käynyt lomalla? Nimittäin tämä koko kysymys siitä, että mitä ateismi ja uskonto on, niin se on ollut pohjavireenä alusta lähtien ja se on näkyvissä myös nykyajan ateismissa. Nykyajasta asia on tietysti helppoa lähestyä, eli esimerkiksi Richard Dawkins on ihan tuoreesti tämmössä haastattelussa nostanut esiin sen, että hänellä on hirveän erinäköinen kanta ateismiin kuin Ojan Hirsialilla. Ja tämä on oleellista, koska Hirsialihan oli tunnetusti tämmöinen uusateistien ideologi, että hän kirjoitti kirjoja uusateismiin liittyen. Ja nykyään hän on avoimesti kristitty, mutta hän ei ole kyllä mitenkään tunnettu siitä, että hän todistaisi, että miten Jumala on olemassa. Sen sijaan hänen argumentaationsa nojaa vahvemmin siihen, että usko on suoja vielä huonommilta uskoilta, eli käytännössä kristinusko suojelee islamilta, putinismilta ja wokeismilta. Ja nämä on nämä Hirsialin kolme suurta vihollista tällä hetkellä, eli hän tavallaan hyväksyy kristinuskon, koska se on vähemmän paha kuin. Toki hänellä saattaa olla myös tällainen ihan metafyysinen mielenmuutos, mutta se ei selkeästi ole kauhean vahvana tässä. Ja Richard Dawkins itse näkeekin, että hänen mielestään tämmöinen on aika poliittista, että ajatellaan poliittisen pelin kautta, että mikä on hyödyllistä ja edullista ja näin edespäin. Tämmöinen pragmatismi on selvästi Richard Dawkinsille vähän ongelma, että häntä kiinnostaa vaan totuus, eli se, että onko Jumala olemassa ja näin edespäin. Että vaikka hän ei niin voimakkaasti ole erimielinen tämän Hirsialin kanssa näistä kolmesta suuresta pahasta, niin siitä huolimatta hän on nimenomaan ateisti, eikä lähde siihen, että tämä asia on jotain, jonka kanssa edetään niin sanotusti tämmöinen poliittinen hyöty mielessä. Eli toisin sanoen ateismi on totta, jos ateismi on totta, ja siinä ei rupea painamaan se, että onko kristinusko jotenkin vaarallisempi. Jos se on väärässä, niin se on väärässä. Näin yksinkertaista. Ja sitten taas, jos me mietitään historian kautta, niin mulle aika jossain määrin relevanttikin tällainen ateistinen taustavaikuttaja on tällainen muuan snobistinen Paranil Holbach, joka oli tunnettu tällainen ensyklopedisti, eli hän kirjoitteli tietosanakirjoja ja hän
vaikutti aika lailla menneessä ajassa. Ja hänellä tosiaan oli semmoinen ajatus, että hän on ateisti ja kaikki järkevät, ylevät ihmiset ovat ateisteja, mutta sitten tavallinen ihminen, niille täytyy vähän niin kuin valehdella, että jos ne ryhtyisi ateistiksi, niin sitten romahtaisi yhteiskuntajärjestys ja siinä olisi huonoja seurauksia esimerkiksi muualle Holbachille itselleen. Me ruvetaan näkemään, että tässä on tavallaan sellainen ajatus, että se on tällainen, en tiedä mikä tämä sana on, englanniksi varmaan patronizing. Vähän tällainen yleenkatseinen, minä tiedän miten maailma on, mutta pitää vähän niin kuin pelata sitä teismileikkiä, koska rahvas ei kestä totuutta ja jos me annettaisiin rahvalle valta, niin sitten moraali katoaisi ja näin edespäin. Eli me nähdään suoraan, tämä Holbach on suoraan sitä mieltä, että hei, että joo, tämä fakta on tällä lailla ja sillä ei tavallaan ole mitään väliä, että miten se normaali yhteiskunta menee ja että hän kuitenkin silti uskoo, että sillä on vaikutus yhteiskuntajärjestykseen, mutta hän on silti ateisti. Ja sama näkökulma on Richard Dawkinsilla, mutta aivan erilaisella otteella. Hän on sille, että hän välittää totuudesta ja hän ei välitä siitä, miten se yhteiskunta menee. Mutta tässä ei ole tällaista patronizing juttua. Ja sitten Hirsi Ali kyllä jollain oleellisella tavalla liittyy myös kuvioon. Eli me ruvetaan näkemään, että tässä on tämmöinen syvää ateismin taustahistoria. Ja tavallaan kun ateisti ottaa kantaa uskontoon, niin se joutuu ottamaan kantaa teologiaan, sen totuusväitteisiin ja sitten ennen kaikkea siihen, että yhteiskuntia pyöritetään uskonnon pohjalta aika voimakkaasti. Ja tässä mielessä se, että rupeaa puhumaan yksilötason moraalista ja metaetiikasta, niin se on kai aika luontevaa, että se menee sitten kohti tämmöistä yhteiskunnallista otetta, jossa ensin puhutaan omasta tunnosta ja sen jälkeen siirrytään siihen, että lait on vaan tällaisia pragmaattisia juttuja ja uskonto on pragmaattinen ja näin edespäin. Tässä on tämmöinen yhteiskuntajärjestyskysymys ja että laki ja uskonto, niin ne on samanlaisia. Ja sitten joku kysyy, että eikö meidän pitäisi vaan välittää siitä, että onko se Jumala totta vai ei ja näin edespäin. Tämä on erittäin oleellinen asia ja tämä kertoo just siitä, että uskonnolla on hirveän paljon valtaa. Eli se ei ole vain teologiaa, vaan se on myöskin vallankäyttöä ja sitä, että ohjataan, että miten yhteiskunta toimii laajemmin. Ja silloin, kun vastustetaan uskontoa, niin siinä tulee se koko paketti, ja se koko paketti hyökkää sun kimppuun kerralla. Ja tässä näkyy tavallaan se, että sä et ikinä pysty miellyttämään niitä kaikkia, koska oli sun näkökulma mikä tahansa, niin joku tulee sanomaan, että sinä ymmärrät, se on väärässä. Ja mä oon itse suhteellisen tyytyväinen mun omaan tuotokseni silloin, kun 3 noin eri lähtökohdista tulevaa tahoa tulee sanomaan, että koska nyt se omatuntonäkökulma, eli tämä individuaalitaso tuli käsitellyksi. Samanaikaisesti tuli käsiteltyä se, että ateismi on totta ja yhteiskunnassa olevat ne saattaa pitää paikkansa. Ja sitten samanaikaisesti tämä, että eikö sä ymmärrä, että uskonto on muutakin kuin tämmöinen totuusväite ja siinä on tämmöinen pragmaattinen lakiulottuvuus ja näin edespäin. Kaikki kulmat tuli tavallaan huutamaan mulle samaan aikaan, vaikka kukaan niistä nyt ei varsinaisesti huutanutkaan. Tämä on kuvaavaa ja tämä on jossain määrin ateismille irrottamatonta. Tämä on filosofisesti mielenkiintoinen asia, yhteiskunnallisesti mielenkiintoinen asia. Joku voisi nähdä, että jos me mietitään ateismia sitä kautta, että meillä on tämmöistä filosofia-ateismia ja tällaista aktiivista poliittista ateismia, jotka on vähän eri asia. Niin ei ole vaikea huomata, että jos olet filosofinen ateisti, sinun on helpompi pysyä ateistina koko loppuelämä. Ja syy on se, että yksikään ainut jumalatodistus, mikä meillä on annettu, ei ole niin maltavan hyvä, että se ei jollain tavalla nojaisi siihen, että hei, sä nielet tämän jumala-asian ensin ja sitten sen takia, että sä olet jo hyväksynyt sen jumalapäättelyn, niin sä hyväksyt ne premissit, jotka todistaa sen jumalapäättelyn ja näin edespäin. Tai sä näet, että tämä on erityisen järkevää tehdä, kuten esimerkiksi, jos me mietitään alkusyy-argumenttia, niin se, että ensin selitetään, että on joku ensimmäinen syy, niin se on siihen asti aika vakuuttavaa varmaan monelle ateistina, mutta se, että tätä ruvetaan vaan kutsumaan jumalaksi, niin se on monelle silleen, what the fuck just happened there? Mutta sitten, jos sä olet aktiivisesti politiikassa, niin siinä vaiheessa ihmiset eivät puhu siitä, miten asiat ovat, vaan siitä, mikä on hyödyllistä. Ja tässä yhteydessä
muutos tähän on jossain määrin helpompaa. Ja tästä on hyvä jatkaa siihen, että jos me mietitään, että miten teistit suhtautuu ateisteihin, niin se on oikeastaan se, että eihän ne hyväksy sitä ateismia, oli se sitten filosofista tai käytännöllistä. Ja teet sä kumpaa tahansa ateistina, niin joku tulee sanomaan, että väärin tehty, koska ideana ei ole filosofia tai käytäntö, vaan erimielisten tallaaminen ja tuhoaminen. Tässä yhteydessä on itse asiassa havaittukin, oli tämmöinen sanotaanko soukaltyylinen ratkaisu, missä tämmöinen rölli ateisti teki uskonnollisiin julkaisuihin tämmöisiä tyhjiä filosofisia höpinöitä, jossa ei ollut mitään laadukasta sisältöä. Ja sitten hän vaan korvasi tämän kunnollisen argumentaation ja premissistä johtopäätökseen rakenteen sillä, että hän moitti, miten ateismi ja naturalismi on kakkaa. Ja tavallaan tämä vakuutti sofistikoituneita filosofeja teologian puolelta hyvinkin tehokkaasti, mikä kertoo siitä, että se on tämmöinen tietyn näköinen asenneilmapiiri. Toki me voidaan katsoa myös ihan suoraan heidän filosofioitaan, että meillä on esimerkiksi C.S. Lewisilla ihan suoraa lausuntoja siitä, että jos sä olet ateisti, niin sitten miksi sinä ajattelet ylipäätään, ja tämä on ehkä häijyimmillään mennyt Alvin Plantingalla, jolla on tämmöisiä erinäköisiä varrantlaskelmia, jossa hän selittää, että jos sinä uskot evoluutioon ja naturalismiin, niin no evoluutio takaa vain sen, että sinä pysyt hengissä, ei mitään muuta, ja sen takia sinulla ei ole taetta. Nämä laskelmathan on siitä hauskoja, että me otetaan vastakkain ateismi ja yleisesti vaan teismi, niin me voidaan kuvitella sellainen Jumala, joka luo ihmisiä tyhjästä niin, että ne kuolee. Tällaisia Boltzmann-aivoja, jotka on hallusinoinut koko niiden elämähistoriaan, ne vaan kuolee pois. Ja mikään ei estä tällaista Jumalaa a priori olemasta olemassa, jolloin kai, jos me ei oleteta, että se Jumala on tietynlainen ja ei valehtele meille ja on totuus ja näin edespäin, lisätään siihen teismiin tällaisia lisäoletuksia a priori, niin itse asiassa evoluutio antaa meille turvan, eli jos me havaitaan jotain ja meidän järki sanoo, että miten kannattaa toimia, niin se on meidän hengissä selviämiselle järkevää ja hyödyllistä. Mutta teismin kohdalla puhtaasti mitään tämmöistä turvaa ei ole, eli kaikki ne, mitkä hän lataa ne, että on näin ja näin epätodennäköistä, että evoluutio tekisi jotain, niin ne kaikki menee teismiin ja pahempaa, koska evoluutio takaa sen turvan. Teismi ei. Ja paras argumentti, minkä minä olen tähän kuullut tähän päivään mennessä, on ollut se, että teisti on sanonut, että nämä tällaiset huijaavat ja petokselliset ja ihmisiä tuhoon ajavat jumalat ovat vaan typeriä. Eli hän pitää niitä vaihtoehtoja naurettavana a priori. Johon tietysti filosofisesti voi sanoa, että hei, jos me saadaan tehdä näin, niin me voidaan tehdä se täsmälleen sama sille huomattavasti pienemmälle epätodennäköisyysryppäälle, mikä koskee sitä Alvin Plantingan varrantlaskelmaa. Yps. Et jos me voidaan vaan a priori sanoa, että nämä vaihtoehdot on naurettavia ilman argumentteja ja todisteita, niin me voidaan tehdä se sama sitten myöskin tuossa kohdassa. Passoku. Mutta tästä tavallaan päästään siihen, että hirvittävän moni teisti on sitä mieltä, että ateistilla ei voi olla ajatuksia, ja jos ateismi on totta, niin sitten ajattelu ei ole riittävän hyvää ja näin edespäin. Ja monet esimerkiksi pragmatistit on tässä ihan suoraan vaan niin kuin ratkaisu tähän ongelmaan, koska heidän maailmankuvassaan se, että me vaan eletään siinä meidän kokemusmaailmassa, esimerkiksi peirsiläisessä mallissa, niin se on suoraan huomioitu, eli tämä ei ole mikään uusi ongelma niille tai mitään tavallisuudesta poikkeavaa. Ja sen jälkeen elämä jatkuu ihan niin kuin ennenkin, which is very pragmatic. Mutta tavallaan tästä me päästään siihen, että jos me ajatellaan tällaista ateistia, niin se ei ainakaan filosofinen ateisti saisi olla teistien mielestä. Ja aika moni ateisti näyttää ajavan samaa linjaa. Ja tämä on hyvin mielenkiintoista, sillä me pääsemme puhumaan elämisestä, olemisesta ja jostain jännittävästä syystä työskentelystä. Nimittäin jos meillä on modernissa internetissä joku tällainen paulologia, joka käsittelee jumalatodistuksia ateistisesta näkökulmasta ja huomauttaa sitten, että hän pystyy esimerkiksi rakentamaan moraalijärjestelmiä ateismin ympärille vaan sillä, että
No ajatellaan sitten, että se moraali on vaikka ihmisen lajin mukaista käyttäytymistä, mikä on ihan samanlainen määrittely asialle kuin se, että sä määrittelet, että tämmöinen moraali on vaikka Jumalan tahdon toteuttamista tai Jumalan kaltaisuutta tai jotain muuta tällaista. Silloin tämä asia on A ja tämä toinen on samanlainen sen kanssa ja sen jälkeen asiat rullaa by definition. Ja hänellä on näitä tällaisia erinäköisiä kuvauksia siitä, että miten hän pystyy rakentamaan esimerkiksi semmoisen johdonmukaisen päättelyn, missä tietyistä premisseistä seuraa se ajatus, että murhaaminen on pahaa ja tämä on täysin ateistista ajattelua. Ja kieltämättä tätä paulologiaa kuunnellessa tulee vähän semmoinen olo, että hei, näinhän se tavallaan on, eli jopa nämä jumalatodistukset itsessään, mitä Craig käyttää, niin on ongelmallisia juuri sen takia, että hän vaatii tavallaan semmoista epärelativistista tilaa, jossa ei ole ollenkaan huomioitu sitä, missä sä olet. Ja jos näitä sovellettaisiin esimerkiksi ylös- ja alas-konsepteihin, niin ylös- ja alas-konseptit olisi mukamas relativismia ja naurettavuutta, joka antaa luvan mennä mihin tahansa suuntaan, ihan vain sen takia, että jos me ollaan maan pinnalla, niin kaikki ajatellaan, että toi on ylhäällä ja toi on alhaalla, mutta menepä Australiaan ja rupeaa miettimään, että maa on pallo. Onko tämä nyt semmoinen, että meidän on pakko olettaa litteä maa, koska pyöreän maan sisällä meillä on tämmöinen relativistinen ylös ja alas, mikä on eri suuntaan eri paikassa ja se riippuu, missä sinä olet, että mihin suuntaan se ylös on. Voi kun on kauhea relativismia. Ja sitten just se, että relativismi tarkoittaa sitä, että se voi olla millä tahansa tavalla ja näin edespäin. Se on mielenkiintoinen ajatus. Mutta jos me otetaan tämmöinen paulologian ajattelu ja mennään siitä, sanotaanko ehkä vähän sofistikoituneempaan materiaaliin, niin meillä tulee vastaan esimerkiksi Karl Marx. Ja Karl Marxilla ajattelu oli sitä, että me ollaan täysin materialistisessa maailmassa, jossa ihmisillä on ihmisluontoja, ihmisillä on ihmisen hengissä pysymisen vaateet. Ja tässä yhteydessä hän puhui hyvin paljon työstä. Eli käytännössä Karl Marxille meidän ihmisen, jopa se meidän identiteetti tulee työn kautta, että sinä olet suutari tai räätäli tai muu, se mitä sinä teet työksesi, niin se on erittäin tärkeää sinun identiteetille. Ja hän näki, että tämmöinen teollistuminen, missä sä olet tehdastöissä ja sitten sä hakkaat sitä samaa osaa siinä jossain, että sä saat sen liukuhihnan pyörimään, niin se johtaa semmoiseen ilmapiiriin, missä ihminen vieraantuu siitä hänen työstään. Ja tämä vieraantuminen on ongelma, ei työnteko tai ahkeruus, vaan nimenomaan se, että hän vieraantuu työstä. Ja lopputulos on se, että tämmöisessä modernissa kapitalistisessa yhteiskunnassa niin ihmiset tavallaan irtautuu siitä niiden tuotoksesta sillä tavalla, että heillä ei ole mitään tämmöistä omaa suhdetta siihen lopputulokseen. Ja hän moitti myöskin toisaalta sitä, että hyvin suuri osa omistuksesta siirtyy siihen, että kuka omistaa tuotantovälineet. Ja tässä on tärkeää ymmärtää se, että miten hän näkee tavallaan arvon ja työn. Jossain määrin voidaan nähdä, että hän näkee, että on olemassa tällainen markkinoiden määräämä arvo, jonka joku on valmis maksamaan jostakin. Ja hän pitää tätä hyvin tämmöisenä keinotekoisena haihatteluna, että se perustuu vaan siihen, että jollain on joku halu ja joku sen osaa sinne ehkä markkinoidakin, että luodaan tavallaan hintaa tyhjästä. Se ei perustu mihinkään. Tämän NFT-apinan arvo on valtaisa, koska me sanotaan niin. Ja nämä arvot romahtaa hyvin helposti, mikä tavallaan kertoo just siitä, että näissä on joku tämmöinen kupla, joka elää semmoisessa oudossa maailmassa ja katoaa sen jälkeen vähän niin kuin tulppaanien hinta aikanaan alankomaissa. Ja tämä tämmöinen pörssiromahdus on omalla tavallaan hyvä esimerkki siitä, että miten tämä tämmöinen keinotekoinen abstrakti hinta, vaikka se on se, mikä me kaupassa maksetaan, niin se on hyvin ongelmallinen. Marx taas näki, että oikea tapa laskea arvo on se, että katsotaan, että miten paljon siihen sitoutuu työtä ja resursseja, ja resurssitkin usein tiivistyy työhön, ja hän luosi ihan järkyttäviä laskelmia siitä, että kuinka paljon jonkun takin tulee maksaa, ja hän antaa sille objektiivisen hinnan, josta ei voi poiketa. Ja joku voi sanoa, että nämä laskelmat on vähän hupsuja, koska ne vaan perustuu siihen, mikä on tuotantokustannus ja kuinka paljon sen tekemiseen menee konkreettisesti aika. Ja
siinä on tietysti tietynnäköisiä ongelmia siinä laskelmassa, mutta on pakko sanoa, että se on sen tämä yritys niin sanotusti konkretioida ja jossain määrin muuttaa objektiiviseksi tieteeksi hinnan määräytymisen. Tämä on Marxille hyvin tyypillistä, eli hän näkee, että hinnan täytyy määräytyä tietyllä tavalla ja melkein kaikki sitoutuu siihen, mitä ihmiset tarvitsevat elääkseen ja ollakseen. Ja tästä hänellä syntyikin semmoinen filosofia, mikä nojasi siihen, että filosofit ovat ainoastaan kuvanneet maailmaa, kun tehtävänä olisi sen muuttaminen. Ja tällöin joku voisi sanoa, että tämmöisessä vähän fashissa kommentissa, minkä mä sain, niin siinä olisi itse asiassa marxilainen pohjavire. Eli tämä tämmöinen ajatus siitä, että jos sä opiskelet sivistystä vain sivistyksen vuoksi ja opettelet jotain Kanttia ja Hegelia ja kaikkea muuta tällaista sivistysporvarillista, niin se on vaan haihattelua ja tyhmää ja marttakerhoilua, kun oikeasti meidän tehtävänämme on pelastaa Suomi ja palauttaa taide alkuperäiseksi. Mä en ole ihan varmaa, mitä se tarkoittaa, todennäköisesti kalliomaalauksia. Mä en tiedä, mitä muuta se voisi tarkoittaa kuin kalliomaalauksia, jos taiteen on palattava alkuperilleen näin niin kuin historiallisesti ja arkeologisesti, ehkä tieteellisesti. Mutta tässä ilmapiirissä on todella miellyttävää muistaa, että tämmöinen marxilainen ateismi on saanut moitetta, ja yksi tärkeimmistä moittijoista oli tämmöinen kaveri kuin Hannah Arendt. Ja Hannah Arendt näki, että Marxin maailma on siitä ongelmallinen, että kaikki palautuu näihin resursseihin ja niiden kanssa elämiseen, ja hän näki, että tämä johtaa semmoiseen taantumaan, missä ihmiset on pelkästään sitä, että ne raataa töissä ja sitten ne tuottaa tuotosta. Ja tämä on jossain määrin kyllä nähtävissä näissä tämmöisissä kommunistisissa utopioissa, jotka on muuten akselerationistisia, jos sä pysähdyt miettimään. Eli jos meillä on vallankumous, ja sitten sillä vallankumouksen jälkeen meillä on joku tällainen yhteiskunta, missä pyritään johonkin tämmöiseen kommunismiin, niin kun meillä on siellä joku Stalin setä tai vielä pahempaa Lenin, joka pyrkii näkemään, että hei, tämmöinen universaalin suuri tarina yhteiskunnan siirtymisestä tässä hegeläisessä dialektiikassa, niin se on vääjäämättä menossa tähän tiettyyn suuntaan, koska ihmisluonto ja ihmisresurssit määrää sen, että jos sä kuritat liikaa ihmistä, niin sitten se ihminen tulee ja syö sen, joka sitä lyö. Et jos muutama ihminen kerää kaikki resurssit itselleen ja pakottaa muut vaan niiden orjiksi ja sitten antaa piiskaa kiitokseksi, niin jossain vaiheessa se ihmismassa, jota on piiskattu, niin syö sen orjapiiskuri. Ja että tämä on luonnollinen ja normaali vääjäämätön hegeliläinen jatkumo ja nopeutetaan sitä. Tehdään vallankumous ja näin edespäin, niin se on akselerationismia, right? Me huomataan, että tässä on tämmöinen, joku voisi sanoa hevosenkenkäteorian maku tässä liikehdinnässä välittömästi. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska kun me ruvetaan tarttumaan tähän ilmapiiriin, niin Hannah Arendt näki tämän hyvin ongelmallisena ja tällaisena vähän totalitariana makuisena. Tämmöiset marxia osaavat analyytikot ovat toki nähneet, että Hannah Arendt ei ymmärtänyt, että mikä ero on tällaisella marxilaisella hyvällä työnteolla ja mikä on sitten vieraannuttaneelta työnteolla. Ja tämä on tietysti semmoinen ongelma, että joku voisi nähdä, että jos meillä on näitä työn sankareita kommunistisessa yhteiskunnassa, niin ne on niin oikeistokapitalistien parhaan mahdollisen työntekijän kaltaisia, että ne samanlaisuudet on silmiinpistäviä. Ja oikeasti nykyaikainen oikeistohan dikkaa käytännössä tästä tsahanovilaisesta työn sankarista tai jotain. Ja se tavallaan kertoo siitä, että kommunistiset yhteiskunnat, joissa sitä on yritetty soveltaa, niin ei nekään ole ymmärtänyt sitä. Että sinänsä on vähän hassua, että Arendia tästä moitittiin, koska Arendt ehkä näki sen, että miten se asia menee käytännössä. Et siinä voi olla tällainen filosofinen ero, mutta who cares, jos se ei näy käytännössä yhtään millään tavalla. Ja Hannah Arendt näkikin, että meidän pitäisi miettiä meidän elämää ja ajankäyttöä tämmöisen kolmen lokeron kautta. Ja ensimmäinen on work, toinen on labor ja kolmas on action. Ja tässä on ajatus se, että meillä on periaatteessa semmoista työntekoa, mitä me tehdään, että me pysytään hengissä. Eli meidän täytyy syödä, meillä täytyy olla seinät ympärillä. Meillä täytyy olla kaikkea semmoista, että joku voi sanoa, että jos ne puuttuu, niin meiltä jostain tarvehierarkiasta puuttuu se kaikista perustavanlaatuisin. Ja tällöin joku voi jopa nähdä, että jos
tämmöisessä olosuhteessa jonkun näkee varastavan kaupassa, niin vaikka varastaminen kuinka olisi väärin, niin paitsi sit, jos on joku oikeistoporho, niin sä voit katsoa muualle silloin, että sä et huomaa, kun joku muu varastaa. Jos se joku muu, joka varastaa tämmöisessä hädässä ja varastaa semmoisia asioita, mitä on järkevää olettaa, että sillä taataan se selviytyminen, eikä nyt ihan hirveästi sen yli. Eli käytännössä, jos koditon varastaa halvan makkaran, niin sitten katsot muualle. Et välttämättä enää, jos se sama koditon varastaa sisäfilettä. Tällä logiikalla meillä tavallaan on tämmöinen ensimmäinen työn lokero, missä kysymys on hengissä selviämisestä. Ja Anna Haaret näki, että Karl Marx ei riittävästi osannut irrottaa tätä siitä seuraavasta työnteosta, mikä sitten on työntekoa, jota tehdään niin sanotusti muiden voiton ja joidenkin hyödykkeiden eteen. Eli nyt me tuotetaan konkreettisesti jotain asioita, joita joku voi jälleen myydä muualle. Tässä mielessä nämä lokerot työtä on hyvin erilaisia. Tämän päälle sitten Arendt laittoi myös sellaisen työnteon lokeron, joka vaikuttaa Jussi Halla-ahon silmissä haihattelulta. Eli mietitään esimerkiksi, miten asioita organisoidaan ja näin päin pois. Eli kun me katsotaan Jussi Halla-ahon ihmisarvoa, niin me nähdään selvästi, että hän on ymmärtänyt, että maanviljelijät on tärkeitä, koska ne tuo ruuan, ja sitten poliisit on tärkeitä, koska ne vahtii, että kukaan ei varasta sitä ruokaa. Mutta sitten se näkee, että poliitikoilla ei tehdä mitään. Mutta oikeasti poliitikot on ne, jotka määrää, miten resurssit kulkee yhteiskunnassa ja miten logistiikka saadaan kulkemaan esimerkiksi niiltä pelloilta niin, että ne menee kauppoihin ne ruuat. Ja nämä kaikki on poliittista päätäntä. Tässä mielessä Hannah Arendtin ajatuksessa on tosiaan tärkeää huomata, että hänellä tämä aktio oli tärkeä osa, jolloin esimerkiksi managerit, kaikki ne, jotka vääntää jotain, sanotaan, lean-järjestelmiä työpaikoille ja muita, niin ne lasketaan työnteoksi myös jollain hyvin relevantilla tavalla. Mutta silti Hannah Arendt näki, että tämmöinen hyvin voimakas työkeskeisyys, niin se on ongelma. Ja hän näki, että tämä yltää jopa ihmisten keskusteluun asti. Eli jos meillä on tämmöinen tarve reagoida nopeasti ja meiltä poistetaan tämmöinen oma ajattelu, niin siinä vaiheessa ei seuraa hyvää meille. Ja tässä mielessä onkin todella oleellista huomata, että Karl Marx voidaan liittää tämmöiseen tietyn näköiseen perinteeseen ja kulttuuriin, mutta hän on hyvin voimakkaasti vain lähinnä ateisti ja hän leimautuu lähinnä semmoiseksi. Hannah Arendt on vaikea, koska hän de facto ei ole millään tavalla teisti, mutta hän on kuitenkin identiteetiltään vahvasti juutalainen, mikä ei ole siis mitenkään poikkeuksellista, että olen kuullut useammaltakin juutalaiselta semmoista lausuntoa, että suurin osa niistä on ateisteja, mutta ne on silti juutalaisia, koska se on tämmöinen etninen juttu, jossa se teismi ei ole niin tärkeä. Me nähdään tavallaan, että meillä on tämmöinen Marx, joka elää siitä, että jopa sun identiteetti syntyy siitä, että mitä sä teet, ja ihmisen täytyy kokea sisuutta siinä, että mitä hän tekee, ja ihminen syntyy tekemisen kautta, ihminen on se, mitä hän päätöksiä hän tekee. Mutta Hannah Arendtin ihminen on se, että se menee joskus kotiinsa ja ruminoi, sen ei tarvii välttämättä edes joka päivä tuottaa jotain tuotosta ajatuksista, että joskus se voi vaan pysähtyä viikoksi kelailemaan asioita ihan keskekseen, ilman että siihen vaaditaan jotain, että no niin, nyt sinun täytyy reagoida tähän minun ehdottoman hienoon vittuiluun, jonka jälkeen en tiedä minkä ihmeen takia minä haluaisin sinun kulttuuriesi pelastaa, kun sinä niin kuin, et yhtään selitä, että miten minut halutaan mukaan, vaan se on se, että minä teen väärin ja olen marttakerholainen tai jotain muuta tällaista. Eli meillä on hyvin mielenkiintoisesti tässä se, että Hannah Arendt erotti toisistaan aika voimakkaasti julkisen ja yksityisen semmoisella tavalla, joka on nykyajan vasemmistolle hyvin epätyypillistä. Ja kun hän Marx-kritiikin yhteyteen rakentaa tämän, niin se kertoo kyllä, että tässä on jotain, joka on ollut vasemmistolaiselle harvinaista myös ennen häntä. Eli hänellä on tämmöinen melkein hengellinen ateisti, joka ruminoi ja mietiskelee kotona neljän seinän sisällä ilman, että siihen välttämättä liittyy sitä, että nyt täytyy tuottaa jotain tuotosta ja täytyy antaa tulosta tai jotain tämmöistä. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska me ruvetaan tässä huomaamaan, että jos sä oot teisti, niin periaatteessa sun vakaumus antaa sulle luvan ruveta munkiksi, joka miettii pelkästään Jumalaa ja muita filosofisia abstraktioita, ja sä ruminoit sen takia, että this life is just a test.
tämä elämä maan päällä ei ole niin tärkeä. Sä voit hassata sen semmoiseen asiaan, mistä ei ole suoraa taloudellista hyötyä tai sä et tuota jotain hyödykettä tai jotain muuta tällaista. Ja tässä mielessä teologia on jotenkin semmoinen haihattelun koti. Ja tämähän on semmoinen, että tämä näkyy jopa haihattelija-ateistejen mielessä olevan aika lujasti, koska meillä on joku Richard Dawkins, niin hänhän on tullut kuuluisaksi siitä, että hän on esimerkiksi sanonut, että theology is not a subject, koska hän näkee, että hei, jotta sulla on joku tieteen ala, niin siinä täytyy olla tutkimuskohde, ja jos se Jumala onkin, niin ei sitä ole saatu tutkimuskohteeksi. Ja jos sillä ei ole tutkimuskohdetta, it's not real science. Ja tässä me tavallaan päästään just siihen, että tämmöinen abstraktioilla kyhääminen on jotenkin semmoinen teistien juttu. Ja ne haluaa jotenkin se asluilaisesti myöskin pitää sen itsellään. Että eihän tässä ole mitään järkeä ateistina miettiä, että kuinka monta enkeliä mahtuu neulan kärjelle hyppimään. No shit, guy. No shit. Ja tämä tavallaan ajaa sen, että jos sä olet ateisti ja naturalisti, ja sä ajattelet, että ihmiset on vain eläimiä, jolla ei ole kuolematonta sielua, mikä on siis vähän eri asia kuin se, että sä uskot Jumalaan. Periaatteessahan Jumala usko, niin kuin teisminä ja sieluusko, ne on vähän eri asia. Mutta käytännössä hyvin harvassa on sellainen ateisti, joka näkee, että minulla on kuolematon sielu. Et siinä on vähän semmoinen ero. Ja tässä yhteydessä niin on oikeasti oleellista huomata, että jos sä oot ateisti, niin sun on hyvin helppoa olla tämmöinen marksilainen käytännön ihminen, joka pyrkii naturalisoimaan ja muuttamaan tieteellis-tekniseksi kaiken mukaan lukien sen, että kuinka paljon takki saa maksaa. Siitä huolimatta, että takin hinta on sosiaalinen konstruktio jokin, koska raha on. Ja tämä on tavallaan se ajatus, että meillä on joku semmoinen, että meillä on tässä tällainen vaihdon väline, joka perustuu puhtaasti ihmisten väliseen luottamukseen. Ja sitten joku tulee sanomaan, että takin tulee maksaa tuon verran. Onhan se aika naurettava. Se on vähän siis sama kuin joku näkisi, että koska lakikirja on tämmöinen sosiaalinen konstrukti, niin meidän täytyy luoda objektiivisia, numeerisia arvoja siihen, että miten paljon S-marketissa saa asiat maksaa sen takia, että siellä lakikirjassa on joku pykälä. Ja sitten jotenkin unohdetaan, että se on siellä kirjassa kuitenkin, ajatellaan, että on jotenkin niin kuin konkreettinen tosiasia. Siinä on jotain naurettavaa. Ja tämä on jännittävä asia, koska tämä niin kuin avaa just sen, että ateismi silloin, kun se ajattelee filosofiaa, niin se halutaan kieltää, koska tämmöinen ideologinen puhtaus on teologeille tosi tärkeä. Jotenkin monet ateistit itsekin ajattelevat, että me eletään maan päällä konkretiassa, se tarkoittaa sitä, että ei mietitä niitä tuonpuoleisjuttuja eikä haihatteluja. Se Jumala on naurettava haihattelu. Ja tämä ajatus siitä, että naurettava haihattelu pitää siivota syrjään, johtaa helposti siihen, että ihmisille ei jätetä esimerkiksi riittävästi vapaa aikaa hyhätä tyhmää. Just se ajatus siitä, että Tuomo, kun sä ensin käyt töissä, niin sen jälkeen sun on tultava kotiin ja sen jälkeen sun on pelastettava maailma. Mitä vittu sä kuvittelet, että mä teen siellä töissä? That's kind of the trick. Eli ideana on se, että sun pitää puurtaa vapaa-aikana ilmaiseksi. Se oletus nousee hyvin helposti siinä vaiheessa, jos ei hyhätä tämmöisen teologisen haihattelun kanssa. Ja tässä mielessä me tarvitaan jossain määrin tämmöisiä Hannah Arendtin tyyppisiä tyyppejä, jotka sanoo, että hei, että me tarvitaan se privaatti, jossa me ollaan vaan omiaan. Mutta siinä on tietysti se ongelma, että meidän elämä on käytännössä semmoinen, että eihän me voida erottaa sitä meidän privaattia ja ulkomaailmaa sen takia, että hyvin harvalla meistä on riittävästi rahaa ja muita resursseja tehdä tätä. Perinteiset libertiinit oli semmoisia, että niillä oli oikein iskulauseena se, että hei, me ollaan sisäisesti vapaita, mutta ulkoisesti me noudatetaan tapoja. Eli me voidaan käydä kirkossa ja me voidaan keskustella yhteiskunnassa normaaliin kristittyinä, mutta oikeasti me ollaan ateisteja sisäisesti ja me jaetaan laitonta kirjallisuutta keskenämme ja sitten me vähän rinkirunkataan, että voi kun me ollaan viisaita verrattuna niihin, jotka uskoo siihen taikausko Jumala. Niillä oli varaa tehdä tätä, koska ne oli ylhäisöä. Niiden koko elämäntapa nojasi joutilaisuuteen, goddammit. Ja nykyajan ihminen joutuu miettimään asioita ja se joutuu elämään yhteydessä toisiin ihmisiin. Ja tässä yhteydessä siinä hyvin helposti käy niin, että esimerkiksi jos sä oot homo, niin joku voi sanoa, että sä voit olla homo neljän seinän sisällä. No miten sä voit olla homo neljän seinän sisällä, jos sun avioliitto on semmoinen, että sitä ei hyväksytä? Tai pahempaa mennään jonnekin 50-luvulle ja sanotaan, että se on suoraan laitonta. Miten sä voit
neljän seinän sisällä privaatisti olla homo ilman, että sinä mainostat, mitä sä voit olla kaapissa, jos se on laitonta? Miten sä saat sen sun miesystävän sinne sun huoneistoon homomiehenä, jos se, että sä kuljet käsikädessä kadulla tai se joku näkee, että se homo menee sinne taloon, niin poliisit tulee ja potkii ovet sisään. Ja sä huomaat, että siinä olisi, ei ole mitään privaattia ja julkista, jotka olisi täysin irrottamattomissa toisistaan. Esimerkiksi just avioliittolaki, se takaa sen, että miten teidän elämäntapa onnistuu. Toinen vaikka kuolee. Mietit nyt sitäkin, että sä oot homopari ja toinen kuolee. Miten perinnönjako hoidetaan? Poliittinen kysymys siitä huolimatta, kuinka kuolisi privaatisti kesken teidän jonkun vähän keskivertoon rajumman seksileikin. Rough shit, right? Toivottavasti ei tässä tämän vertauksen yhteydessä kirjaimellisesti. I hope. Mutta tässä me oikeasti saadaan avattua se, että meillä on tämmöinen ateistisen aktivismin ongelma, missä tavallaan se haaste on se, että ateistin rooli on se, että se ei saisi haihatella edes ateistien eikä varsinkaan teistien mielestä, mutta se toiminta ja se osallistuminen yhteiskuntaelämään on kuitenkin se syvin pahuus, se on se yhteiskunnan turmeleminen, jota pitää kaikista voimakkaiten vastustaa. Et kristitty, joka näkee, että hei sä muutat yhteiskuntaa ateistiseksi, niin se näkee sen paljon pahempana kuin sen, että sulla on vaan niitä vääriä mielipiteitä ja sä jät itse helvettiin. Siinä vaikka se muuttuu poliittiseksi se sun privaatti ajattelu. Se et ole enää libertiini, joka tekee laittomuuksia yksilönä, vaan sä levität niitä asioita tavallisen rahvaan keskuuteen semmoisella tavalla, joka saattaa muuttaa yhteiskuntajärjestystä. Se muuttuukin neuvottelukysymykseksi, niin kuin tässä on aikaisemmin jo nostettu esiin, että teisti ei tykkää neuvottelusta ja keskustelusta. Heti siinä vaiheessa, kun nämä meidän yhteiskunnan käytänteet muuttuvat joksikin, josta voidaan neuvotella, niin ne itkee sitä, täytyy palata alkuperäiseen, ja sitten ne jostain syystä tarkoita oikeasti niitä luolamaalauksia, vaikka sä luulit. That's the trick. Ja tästä me päädymme hyvin mielenkiintoiseen tilanteeseen, koska jos meillä on, sanotaan, filosofinen ateisti, niin hän pystyy viettämään aikaa neljän seinän sisällä, ja sitä ei pidetä hyvänä, koska ajattelu ei kuulu ateistille. Mutta sitten toisaalta, jos meillä on maailmassa toimiva ateisti, niin se koetaan uhkana ja riskinä, ja sitäkin torjutaan. Ja koska näin on, on hyvin paljon sellaisia argumentteja, jotka keskittyvät vain siihen, että no, moraalikysymyksissä ateistilla ei voi olla moraalia ja ateistin toimintaa ei voida nähdä moraalisena ja näin edespäin. Ja tässä keskitytään siihen, että hei, kun on nihilismi, niin sittenhän se ateisti voi vaikka murhata ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja tässä me huomataan, että tämmöinen arvotyhjiö ja nihilismi tarkoittaa sitä, että ateistilla ei tavallaan ole lupaa, että sä et voi sulkea murhaamista ateismin ulkopuolelle. Ja tää on hyvin mielenkiintoinen, koska kun me sitten törmätään tähän poliittiseen ateismiin, joka monesti tulee siitä, että on tällainen filosofinen ateisti, joka määrittelee jonkinnäköisen tämmöisen filosofisen moraalin, ja sitten huomaa, että moraali on moraalia vasta, kun se toimii tosi maailmassa, jonka jälkeen me ollaan siinä, että se filosofinen metaetiikka muuttuu käytännön toiminnaksi, jos ihminen ajattelee itsensä moraalisena. Ja tämmöinen ateisti, kun menee toimimaan, niin se kannanottohan ei ole se, että koska sinä ateisti olet nihilisti, niin olisihan se ihan ristiriitaista, että sinä tekisit tällaisia asioita. Siellä ei yhtäkkiä tuhkaan se, että ateismin nihilismi tarkoittaa rajattomuutta, vaan ne rajat jotenkin putkahtaa tyhjästä. Ja tämä näkyy siinä, että jos meillä on ateisti, joka esimerkiksi julistaa ateismia, niin se kristitty, joka sanoo, että ateistin nihilismi johtaa siihen, että ateistihan nyt sisäisesti ristiriidattomasti voisi vaikka tappaa ihmisiä, niin jotenkin se sama juttu ei sitten koske sitä, että ateisti voi kertoa omia mielipiteitä. Ja tällöin se argumentaatio menee yleensä siihen, että jos meillä on kristinusko, jossa on lähetyskäsky, niin siinä lähetyskäskyssä sanotaan, että sinun pitää saarnata. Ja koska tämä puuttuu ateismilta, niin sitten ateismilla ei tavallaan ole oikeutusta toimia. Me huomataan, että tämä on ihan eri asia, eli toisaalta moraalifilosofian kohdalla se näkökulma on se, että ateistilla ei ole rajoja, ei ole mitään estettä, että ateismi ei toimisi näin. Mutta sitten kun mennään siihen, että ateismi toimii sitten jollain tavalla, niin siinä vaiheessa tämä filosofia muuttuu, että koska ateismi ei sano,
että sinun on tehtävä juuri näin eikä jollain muulla tavalla, niin siitä tulee ongelmia. Mutta jos mietitään, että mikä tässä aikaan saa ongelmia, niin se, että tämmöinen näkökulma on luonnollisesti kaiken neuvottelun ulkopuolella. Ja sen takia mun mielestä on hyvä ottaa esiin tässä hyvin hankala ateisti. Bertrand Russell. Nimittäin Bertrand Russellilla on filosofinen ateismi ja poliittinen ateismi hyvin mielenkiintoisella tavalla osana hänen toimintaansa todella dramaattisesti. Eli Bertrand Russellia ei voi ymmärtää ilman, että huomaa, että hän oli filosofi-ateisti ja sitten tämmöinen hyvin voimakas poliittinen aktivisti. Ja tässä on mielenkiintoista tarttumapintaa, eikä vähiten sen takia, että Bertrand Russell oli sosialisti, joka siitä mielenkiintoinen sosialisti, että hän teki sen, mitä kaikki sen ajan sosialistit tuppasi tekemään, tai aika monet niistä, eli koska he eivät olleet kommunisteja, vaan sosialisteja, niin ne olivat hyvin kriittisiä Neuvostoliitolle. Ja tämähän on tietenkin se, minkä takia meillä on näitä kaiken maailman muitakin tähtiä, jotka ovat nimenomaan arvokonservatiivien mieleen nykyään periaatteessa demarien kirjoittamia. Mutta mietitään Bertrand Russellia, koska Bertrand Russellin ateismi on hyvin mielenkiintoista. Tietyssä määrin on hyvä huomata, että Russellin ehkä tunnetuimmat loogiset oivallukset, esimerkiksi hänen kykynsä demonstroida yhteenlaskua, niin ne ei varsinaisesti ole ateistisia, tosin niitä kuvaa ateismi, eli jumaluskon puute. Näissä kalkyyleissä ei ole mukana Jumalaa, mutta moni näkee se, että jossain laskelmassa ja perustelussa ei ole mukana erillistä Jumala-premissiä, ei vielä tee siitä ateismia sanan täydessä mielessä. Ja tässä mielessä hyvin pieni osa Russellin ei-jumalaisesta filosofiasta on täysiverisen ateistista. Aika lähelle päästään kyllä jo siinä Russellin T-kannussa, mikä on hyvin mielenkiintoinen, koska jos me ollaan puhuttu siitä, että filosofinen teologia tykkää haihatella, niin ateismin ongelmana on monesti se, että jumalusko ja teismi jotenkin oletetaan lähtökohdaksi, josta poikkeaminen on jotenkin selitettävä ja oikeutettava erikseen. Ei niin, että jumaluskon kannattajilla olisi joku todistustaakka ja se ateismi olisi se nollatila, josta pitäisi poiketa. Ja tämä todistustaakalla leikkiminen on hyvin monesti ollutkin semmoinen tärkeä teema, kun näitä asioita on käsitelty. Ja kun me katsotaan tätä Russellin T-kannu-ideaa, niin siinä tavallaan näkyy se, että abstraktiotasot menee siihen, että kuvitellaan joku tämmöinen kuvitteellinen T-kannu, jota sitten ei olekaan loppujen lopuksi järkevästi uskottavissa maailmassa. Ja tämä on tämmöinen, että jos meillä on joku tyyppi, joka teistinä fantasioi Jumalan, niin aika monesti tällaiset ateistiset esimerkit menee äärimmille jopa siihen, mikä oli Anthony Flynn se kuuluisa näkymätön puistosetä. Eli jos teisti kuvittelee, että jossain on Jumala, niin tällainen ateistinen kuvitelma on se, että kuvitellaan, että jossain on joku tämmöinen näkymätön puistonvartija, ja sitten kuvitellaan, että tätä puistonvartijaa ei enää edes ole olemassa. Et meillä on kuvitelma jostain tämmöisestä olemasta, joka ei ole. And this is funny, koska tämä tavallaan näyttää, just, että jos mennään metatasoille ja abstraktiokertoimet rupeaa menee aika korkealle, hyvin hyvin äkkiä. Mutta samalla me nähdään, että Russellin T-kannu on ihan järkevä huomautus siitä, että joku sanoo, että no niin, on ristiriidattomasti olemassa tämmöinen T-kannu jossain, että se on mahdollinen, että kumoappa se. Niin sillä voidaan sanoa, että fuck you, että todista itse ensin se sun T-kannu siellä, että sä saa suojattua sitä kritiikiltä vaan sillä, että sä selität, että se on niin pieni, että sitä ei näe sillä sun mittalaitteella tai muulla. Eli se, että sulla on miljoona selitystä siitä, että miksi sä et saa Jumalasta kunnon havaintoa, niin se ei auta. Se vaan kertoo, että sun näkemys on ristiriidaton havaintojen kanssa. Se ei kerro, että se sun näkemys on myöskin jotenkin perusteltu tai tuettu niillä aineistolla, mitä ulkona on. Ja tämä on jännä asia, koska jos me ruvetaan miettimään ateistista moraalia, niin se haaste tietenkin on se, että sä pystyt rakentamaan ateistista moraalia, eli moraalia, jonka peruspremissit ei ole Jumala. Ja meillä on hirvittävän paljon tähän vaihtoehtoja, ja osa voi nähdä, että joku subjektivismihän on vaan jotain nihilismia, mutta nämä ihmiset ei ymmärrä. Miettikää ihan oikeasti loppuun asti. Jos meillä on
niin, että moraali syntyy yksilöistä. Ja sitten me tiedetään, että meillä on yksilö A tai Timi, ja sitten silloin on joku tämmöinen näkemys vaikka, että murha on väärin. Niin sitten me tiedetään, että on objektiivista, että Timistä murha on väärin. Se on objektiivista, vaikka se on subjektiivinen mielipide. Se, että moraali nojaa subjektioihin, niin se ei ole sama asia kuin meiltä puuttuisi objektiivinen moraali tietyllä tavalla. Koska jos me voidaan tietää, että jollain ihmisellä on joku mielipide jostain, ja sitten me vaan sanotaan, että tämä mielipide on se, mitä moraali on, niin no silloin meillä objektiivisesti on tietoa siitä moraalista. Ja tämä tavallaan on se ongelma, koska kun me mietitään, että mitä on, että jokin on objektiivista, niin toi on se, mitä se on. Mutta se, mitä sen ajatellaan, että sen pitäisi olla, niin se on se, että on joku tämmöinen ihmisestä riippumaton moraali, joka objektiivisesti ja muuttumattomana lillii jossain tuolla. Että vaikka kaikki ihmiset kuolis, niin se olisi jossain olemassa silti. And this is like fucking bullshit. Kuka uskoo, että tämmöistä moraalia on oikeasti? Hyvin harva. Tai ainakaan hyvin harva ateisti, sanotaan, tai suurin osa teisteistä todennäköisesti näkee tämän asian hyvin erilaisella tavalla. Mutta tämä on hyvin mielenkiintoinen, koska me nähdään, että nämä ei ole mitään sellaista, mitkä periaatteessa niin kuin irrottamattomasti nousisi ateismista. Eli voidaan sanoa, että sä voit johdonmukaisesti olla ateisti ja subjektivisti tai ateisti ja hedonisti. Mutta se ei kanna hirveän pitkälle. Ja tämä on hyvin jännä asia, koska esimerkiksi silloin, kun ateisti, humanistit valitti, että Jokelan Pekkaa liitettiin kouluampumisiin, niin joku sanoi, että Jokelan Pekkahan oli vain johdonmukainen, ja sitten kun niitä ruvettiin niin kuin tenttaamaan, että mitä se johdonmukaisuus tarkoittaa, niin ne ei sanonut, että jos sä olet ateisti ja uskot evoluutio, niin väistämättä sinä kannatat murhaamista, vaan se on se, että on mahdollista rakentaa ainakin yksi sellainen moraalijärjestelmä lisäpremisseen, jossa evoluutiousko ja ateismi on ristiriidaton. Ja sitten sä huomaat, että hei, tämä on aika jännä, koska tavallaan normaalisti kun ateisti on siinä, että mä ajan jotain moraaliarvoa ja se on johdonmukainen tolla tavalla, miten toi Jokelan Pekan uskomus on johdonmukainen, niin se ei riitä vaan se, ateismi johtaa nihilismiin. What the fuck? Mutta sitten samalla, jos joku sanoo, että paljon evoateisti on uskonut, että vahvin voittaa, niin joka toinen kristitty kiittää, että oo johdonmukaista ajattelua ja noin niiden kaikkien ateistien voisi olettaa ajatteleva ja näin edespäin. Se on tämmöinen syvä ristiriita just sen kanssa, että ateistilta toisaalta vaaditaan, että ateismista suoraan ilman ristiriitoja tulee yksi ja vain yksi lopputulos. Mutta sitten heti kun se on huonoa PR, niin riittää se, että se voidaan jollain lisäpremisselle ristiriidattomasti liittää tähän yhteyteen. And this is interesting, koska tämä on filosofisesti jännä tämmöinen pulmapähkinä. Ja juuri kukaan ei ole yhtä hyvä pulmapähkinän esimerkki tähän kuin Bertrand Russell. Sillä Bertrand Russellilla oli muutakin kuin nämä Russellin teekannut. Hänellä oli hänen oma henkilökohtainen poliittinen minänsä. En nimittäin ja henkilötunnuksittain Bertrand Russell oli utilitaristi. Ja tämä utilitarismi hänellä johti hyvin voimakkaaseen pasifismiin ja sodan vastaisuuteen. Jopa siinä määrin, että hän kävi vankilassa sen takia, että hän vastusti sotaa niin voimakkaasti aikana, jolloin sotiminen voitaisiin yleisesti ottaen nähdä hyväksyttävänä. Toki vanhemmilla päivillä Russell huomautti, että utilitarismi pitää sisällään tällaisen joustavuuden, eli kun ajatellaan yleistä hyvää, niin ei riitä vaan se, että jokin asia on paha tai hyvä, vaan niissä tulee myös se, että kuinka paljon pahaa ja kuinka paljon hyvää niihin liittyy. Ja tähän liittyen hän näki hyväksyttäväksi esimerkiksi, että löytyy erikoistapaus nimeltä A. Hitler. Hänen kohdallaan Russell näki, että hei, ehkä se sota voi olla perusteltu. Ja kun kuuntelee hänen mielipiteitään esimerkiksi Stalinista, niin voi ne arvata, että no Stalin voisi olla hyvä toinen esimerkki, missä Russell olisi valmis tekemään poikkeuksen juuri sen takia, että utilitarismin ytimessä on se, että mikä hyödyttää eniten useimpia. Ja utilitarismi hyvin helposti johtaakin siihen, että ajatellaan, että ihmisillä on tällaisia aika laajasti leviäviä arvoja, koska esimerkiksi nationalismi hyödyttää aina vain tiettyä joukkoa ihmisiä, kun taas utilitarismi hakee kaikille. Ja tällöin tietenkin mukaan tulee se, että pelkästään brittiläisten hyödyt eivät ole se, joka lasketaan tässä kalkyylissä. On huomioitava kaikki muutkin. Ja näin
Russellilla tavallaan avautui pasifismin aika voimakas portti. Ja tässä haluan nostaa esiin sen, että hän teki tämmöisen voimakkaan ydinaseen vastaisen vetoomuksen yhdessä Albert Einsteinin kanssa. Ja tässä moni koki tärkeäksi sen, että Albert Einstein oli fyysikko, joka oli ottanut osaa tämän ydinpommin rakentamiseen. Ja aika moni ydinpommien rakentamiseen mukaan osaa ottanut on just semmoinen, että no ne vähän silleen Oppenheimerittaa, että ne on vähän silleen niin kuin kauhuissaan siitä, että miten tehokas pommi se ydinpommi onkaan. Destroyer of the worlds. Ja siihen ei liity mitään semmoista voitonriemua siitä väkivallasta, vaan siitä, että ydinpommi on loppujen lopuksi aika tehokas tapa levittää inhimillistä kärsimystä, tuhoa ja kuolemaa. Ja todisteena tästä löytyy esimerkiksi niitä varjoja niissä japanilaisissa kaupungeissa, kun lapset on malliin hyppinyt narua just siinä hetkenä, kun se pommi on räjähtänyt. Ja niistä lapsista on jäänyt vaan se varjo siihen seinälle, kun muuten ne on kärvistyneet kuolemaansa salaman nopeasti. Onhan se aika ahdistava hetki. Mutta tässä mielenkiintoista on se, että minkä takia ydinpommin fysiikan tunteminen tai se, että sä oot kehittänyt ydinpommin, on jotain, joka tekee susta auktoriteetin ydinpommia koskevissa moraalikysymyksissä. Ja tässä kysymys ei ole siitä, että onko ristiriidassa, vaan nimenomaan se, että miten nämä liittyy yhteen. Ja kun me mietitään Russellin filosofiaa, niin selkeästi me voidaan nähdä, että hän on ateisti, jolla on tällainen utilitaristinen perusote. Ja sen jälkeen hän on poliittinen hahmo. Mutta samalla tämä johtaa siihen, että sillä ei oikeastaan väliä, että onko hän ateisti vai teisti. Väliä on sillä, että hän on utilitaristi. Ja tätä se ei voi johtaa suoraan ateismista, eikä Russellkaan sitä tee. Jolloin se hänen ateisminsa jää jotenkin vähän irralleen siitä hänen moraalista. Kun taas sitten joku Russellin teekannu, niin meidän on vähintään helppoa ymmärtää, miten se ateismi suoraan johtaa siihen, että hän pitää Russellin teekannun tyyppisiä ajatuskokeita tärkeinä tai relevantteina. Tässä on myös jotain erittäin oleellista, koska tämä näyttää sen, että jos meillä on teisti, niin teistihän ei suostu neuvottelemaan, ja koska teismillä se teismi johtaa niihin oikeisiin johtopäätöksiin, ja oikeastaan se on niin, että ne oikeat johtopäätökset melkein enemmän oikeuttaa sen Jumalan, joka on juuri se heidän Jumalansa, kuin niin, että se Jumala on joku arvokas laskelma, kun päätetään, että mikä on moraalista. Niin siellä on semmoinen kyvyttömyys neuvotella, kyvyttömyys yhteistyöhön eri tavalla ajattelemien kanssa hyvin voimakkaasti mukana. Eli se on vähintään jotain, jota pitää jarrutella. Mutta ateistilla, niin no se ottaa lisäpremissejä, ties mistä. Ja sen jälkeen se on oikeastaan yksi ja sama, että ootko sä teistinen utilitaristi vai ateistinen utilitaristi. Lopputulokset on suunnilleen samoja. Ja tässä on mun mielestä jotain, koska tää avaa sen, että ateismi on jotenkin rauhanomaisempi ja valmiimpi siihen, että on potentiaa jonkinnäköiseen syvempään yhteistyöhön eri lailla ajattelevien kanssa. Ja ehkä sen takia meidän täytyy muistaa, että ateismi voi johtaa Stalinin, mutta samalla meidän täytyy muistaa, että se voi johtaa myös Russellin. Ja se kumpaa se on, riippuu aika paljon yhteiskunnasta ja niistä ateisteista. Ja sitten taas teismin kohdalla, niin niissä on aina vähän semmoinen riidanpoikasen siemen, ja joku jopa voisi sanoa niin, että hyvät ihmiset on hyviä ihmisiä, pahat ihmiset on pahoja ihmisiä, Stalin on Stalin, Russell on Russell, mutta jos sä saat pahaa tekevän hyvän ihmisen, niin sä tarvit siihen uskontoa. Tämä on tämä vanha slogan, ja siinä saattaa olla jotain perää, koska aika monesti uskonto ei toimi kalkyylinä, vaan se on se, että kun sinä kuulut tähän uskontojengiin, tästä on seurauksia. Ja tämä on ehkä se merkittävin näkökulma, mikä meidän tulee miettiä nykyaikaisessa ilmapiirissä, jos me käsitellään uskontoja. Ja tämä on erityisen keskeistä tässä nykyisessä ilmapiirissä sen takia, että jos ateismissa on tällainen paradoksi, että jos ateisti käsittelee moraalia, niin siinä tulee se nihilismi sen takia, että on johdonmukaista, että ateisti voi tehdä ties mitä. Mutta sitten jos se lähtee tekemään, niin sitten jos on hyvää, niin sitä ei kelpuuteta, koska ateismi ei vääjäämättä johda yhteen ja vain yhteen lopputulokseen, eli ateistilla on vapaus valita.
Sitten me nähdään, ateisti on pakotettu valitsemaan, ateisti on pakotettu tekemään moraalisia valintoja maallisena yksilönä. Ja se on myös pakotettu määrittelemään moraali jollain semmoisella naturalistisemmalla ja vähemmän pömpöisillä tavalla, mikä tietysti antaa tilaa neuvottelulle. Ja teismin kohdalla, ja teismissä se haaste on oikeasti se, että teismi on niin epävapaata ja niin kyvytöntä neuvottelemaan, että siitä seuraa semmoinen haaste. Ja se haaste on se, että ne ei oikeasti edes ymmärrä, että mitä vapaus on. Ja se näkyy tavallaan siinä, että hyvin monesti ne määrittelee, että vapaus on sitä, että sinä seuraat sinun luontoasi, ja sitten määritellään, että ihmisluonto on joku homoreligiosus tai jotain muuta niin, että ihmisen sielu on luonnostaan kristillinen, jolloin vapautta on se, että olet kristitty ja tottelet kristillisiä doktriineja ja noudatat sitä uskontoa viimeisen pilkun päälle, koska se on sitä sinun luontosi seuraamista, kun taas sitten kaikki tästä poikkeava toiminta, niin se on vääristelmää ja jonkun on täytynyt sinut manipuloida ja huijata pois sinun luonnostasi, jolloin sinä olet kahlehdittuna jonkun toisen vastuupiiriin. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska kristittyhän ei koskaan ole vapaa siinä mielessä, että hän voisi tehdä valintoja, jossa hän päätyy vapaaehtoisesti jonkin kristinuskosta poikkeavan. Tämä on hirveän jännä ja kantava teema, joka löytyy niin kuin Tapio Puolimatkan kirjoista ja kaikesta muusta. Eli on tosi tärkeää, että on uskonnon vapaus ja että kristittyjen vapaus täytyy taata, mutta se tarkoittaa aina sitä yksisuuntaista ja yksipuolista sananvapaushäiriötä, jossa kristillisyys määritellään vapaudeksi. Ja se vaatii yleensä, että se vapaus siinä mielessä, kun me se normaalisti määritellään, heitetään roskakoriin. Mä voisin nähdä, että tässä on jonkinnäköinen pukki jossain utiliteettilaskelmassa, joka tekee uskonnosta niin pahan, että sitä pitää kenties ihan oikeasti moraalispoliittisin syin rajoittaa ja vastustaa. Mutta tietenkin meidän on huomioitava myös se, että kun puhutaan jostain ateismista ja kristillisyydestä, niin ne ovat itse asiassa hyvin suuresti aktivistiliikkeitä. Ja aktivistiliikkeiden perusolemus on jatkuva muutos. On oikeastaan vähän surullista kuullakin siitä, että miten konservatiivit puhuu niistä perinteisistä arvoista, koska se, että mitä ne pitää sisällään, muuttuu koko ajan. Esimerkiksi koko minun elossaoloajan on tapahtunut aika dramaattistakin muutosta siitä, että mitä ylipäätään tarkoittaa olla arvokonservatiivi. Ja tähän liittyen ateismi-teismi-kysymys on käynyt valtavan murroksen. Eli jos tässä vielä 10-15 vuotta sitten oli suuri arvokeskustelu siitä, miten ateismi on ihan hirvittävä vaihtoehto terveelle, normaalille arvokonservatiiville, niin tässä on käynyt sillä lailla, että esimerkiksi Suomessa niin Halla-ahon ateismi ei haittaa yhtään ketään edes presidenttikisassa. Ja tätä ei todellakaan olisi voinut kuvitella 80-luvulla tapahtuvaksi. Ei todellakaan. Ja tästä me päästään semmoiseen kysymykseen, jonka oikeastaan voisi tiivistää katolisen kirkon kriisiin. Sillä katolinen kirkko on ollut oikeastaan huomion kärjessä tässä. Ja tähän liittyen meidän on pakko puhua vokepaavista. Siis meidän nykyisestä paavista. Joka eroaa huomattavasti edeltäjästään siinä, että jos me muistamme sen entisen paavin, sen paavin, jonka frenologia oli pahuuden frenologia, joka näytti suoraan joltain Star Wars-pahikselta. Niin hän halusi luoda keskustelua ateistien ja agnostikkojen ja sitten kristittyjen välille. Ja tässä selvästi oli tavoitteena se, että saadaan ateistit kiinnostumaan kristinuskossa, jotta nämä ateistit saadaan käännytettyä olemaan ei-ateisteja. Eli kun puhuttiin siitä, että no niin, luodaan keskustelua, niin ideana oli se, että no niin, nyt ateistien täytyy tulla tällaiseen yhteiseen tilaan käännytettäväksi. Kun taas sitten nykyinen paavi aikaan sai pienen kriisin tässä sillä, että hän toivoi tällaista yhteistyöprojektia, jossa kristityt
ja ateistit ja sosialistit ja muut voisivat tehdä yhteistyötä, mutta ei niin, että nyt käännytetään kommunistit pois kommunismista, vaan päinvastoin, että voidaan sitten yhdessä puuttua. Voidaan yhdessä puuttua tällaisiin laajempiin poliittisiin ongelmiin, käytännössä kapitalismiin. Ja tämä on, sanotaanko, suhteellisen dramaattinen muutos tähän kuvioon, mitä on ollut. Eli me näemme, että tässä ei haetakaan sellaista dialogia, missä ateistin on osallistuttava yhteiseen keskusteluun, jotta ateismi voidaan lakaista maton alle ja pois yhteiskunnasta jonkun tämmöisen ajatusten, vapaiden, markkinoiden ja vahvimpien selviytymisen kautta, mikä on ollut se perinteinen tapa. Mitä selvästi enemmän se sävy on se, että meillä on paljon yhteistä, ja sitten meillä nämä yhteiset tavoitteet voivat oikeuttaa yhteistyön. Ja tässä mielessä katolinen kirkko on kyllä lähestynyt sitä neuvotteluasennetta, mikä on ateismille ehkä sisäisesti luontevampaa. Tämä on aika kaunis asia. Tietysti meidän täytyy muistaa, että muutenkin tämä vokepaavi on ollut tämmöisen kritiikin alla. Esimerkiksi sen takia, että oli ollut semmoinen katolinen lapsi, jonka isä oli ollut ateisti, ja sitten tämä isä oli kuollut, ja sitten tämä kysyi paavilta sitten tämä lapsi, että pääseekö hänen isänsä taivaaseen, ja sitten meidän nykyinen vokepaavimme hänen ehdottoman hyvyyden frenologisella kasvollaan sanoi sitten, että hän toivoo sitten, että Jumala on armelias, ja hän sanoi jopa sellaisia asioita, että Jumala kenties on jopa suopea ja myötämielinen tämmöisille isille, ja nosti esiin sen pienen asian, että vaikka se isä oli ollut ateisti, niin hän oli kuitenkin antanut kastaa lapsensa ja lapsi oli katolinen ja se oli saanut harrastaa sitä sen katolista uskoa ja kaikkea muuta tällaista. Eli hän nosti esiin sen ajatuksen, että hän toivoo, että tämä isäkin voisi pelastua. Ja tämähän oli tietenkin liikaa monille, että voi voi hirveä, että kun tällainen pieni lapsi tulee sanomaan, että pääseekö hänen isänsä taivaaseen, niin sille pitää sanoa, ei, kun sun isäsi oli ateisti, se on helvetissä, piste. Ja niin kuin paavi itsekin on reagoinut tähän kriisiin sillä, että niin kuin mitä hänen oikein olisi tällaiselle pienelle lapselle niin kuin pitänyt sitten sanoa. Ja tämähän on just se, että jos sä menet tuollaiselle lapselle sanomaan oikeasti tuollaisia asioita, niin se on hyvin nopeasti entinen katolinen, koska nämä ihmiset ei oikeasti mieti sitä, että miten saadaan ihmiset pidettyä puolelle, vaan niitä kiinnostaa se semmoinen oikean puolen ottaminen ja ennen kaikkea oikeiden ihmisten vastustaminen. Eli tärkeämpää on päästä jauhottamaan ateisteja kuin olemaan sydämellinen ja hyvä kristitty. Ja tämä sävy näkyy oikeastaan siinäkin, että katolinen vokepaavi aikaan sai kriisin silläkin, että hän meni sanomaan, että hän ei edes niin kuin ex-katedrana, vaan yksilönä toivoisi, että helvetti on tyhjä. Eli hän toivoo, että Jumalan armo yltäisi myöskin ei-katolisiin ja kaikkiin muihin tämmöisiin. Ja tämähän on silleen aika sydäntä lämmittävä ajatus tavallaan. Mutta tietenkin tämä ei sitten kelvannut näille tämmöisille modernin ajan katolisille käännynnäisille. Ja tämä on mielenkiintoinen asia, koska jos on nyt on seurannut vähänkin pidemmän aikaa tämmöisiä katolisia käännynnäisiä, niin kuin Timo Soinista lähtien, niin sä näet, että ne niiden kääntymisargumentit ei ole silleen, että ne on erityisen teologisesti nerokkaita tai että se uskonto näkyisi niiden elämässä ihan hirveästi, että paavi vihaa feminismiä ihan vitu hyvä. Tämän tyyppisillä asenteilla ne on lähtenyt liikenteeseen. Ja kun me niinku katsotaankin niitä tällaisia katolisia käännynnäisiä, niin niistä tulee vähän sellainen olo, että ne on kiinnostuneempia Warhammer 40 kuin katolisesta teologiasta. Ja että niillä on jotain tällaista kaunaa ja katkeruutta ja ehkä jonkinnäköistä häpeää siitä, että ne on käyttänyt niin helvetisti aikaa johonkin aikuisviihteeseen. Se aikuisviihteen vastustaminen näyttää olevan sellainen iso teema näiden tämmöisten katolisten käännynnäisten ja kovasti kristillisten arvojen peräänhuutajien niin kuin takana. Et se on jännäkin, että ne ei oikeastaan puhu niin paljon niistä kristillisistä arvoista ja niiden elämää ei korista mikään tämmöinen katolinen rukousnauha tai mikään muu tällainen, vaan se on se, että pitää vihata homoja ja muita. Ja tässä me voidaan arvatakin, että näistä monet tulee siirtymään tästä vokekatolisuudesta tämmöiseen heitä miellyttävämpään, libien jauhottamiskeskeisempään ortodoksiseen kirkkoon, nimenomaan Venäjän ortodoksiseen kirkkoon.
koska se on, sanotaanko, Putinin talutusnuorassa niin vahvasti, että siellä tuskin ihan heti tullaan esimerkiksi näkemään homoseksuaalit tasa-arvoisina ihmisinä tai jotain muuta vastaavaa. Ja tämä on tällainen jännä esipuhe, josta on hyvä jatkaa laajempaan yhteiskunnan murrokseen. Eli kyseessä ei nyt ole mikään minun analyysini katolisen kirkon tilasta, vaan pikemminkin niin, että on tällainen yleinen tila ja katolinen kirkko tarjosi siitä hauskan ja ajankohtaisen esimerkin. Ja nimittäin tässä on laajasti käynyt sillä tavalla, että tämmöistä, sanotaanko ateisteille tyypillistä neuvotteluluonnetta on osattu hyväksi käyttää arvokonservatiivien puolella hyvin voimakkaasti siten, että uusateistiset ja muut toimijat on hyvin näppärästi saatu valjastettua mukaan tällaiseen gopistitoimintaan, mikä on hyvin mielenkiintoista, koska vielä 2000-luvun alkupuolella niin evoateisti oli se yhteiskuntaa uhkaava Darwin-natsi-Hitler, josta ei ollut odotettavissa mitään hyvää, pelkästään pahaa, ja että se on moraalikato ja yhteiskunta tuhoutuu, jos tällaiselle annetaan pikkusormi. Nyt sillä on annettu pikkusormea todella runsaasti, kunhan se ajaa koppien asia. Eli tässä tavallaan näkyy se, että kopistit on hyväksynyt tämän yhteistyön aika paljon laajemmin kuin aikaisemmin. Ja se ei ole enää semmoinen issue tavallaan se, että uskotko Jumalaan, kun mikä se oli vielä 10 vuotta sitten. Mutta samanaikaisesti ne ei ole hyväksynyt mitään uusia agendoja omalle linjalleen. Eli toisin sanoen kopistit eivät ole joustaneet peruskysymyksissä. Ne on korkeintaan jättänyt jonkun saatanapaniikin pois, kun se ei ole enää muodissa. Mutta sekin on semmoinen, että heti kun poliittinen tilanne vähän vihjaa, että se olisi tällainen sopiva naru vedettäväksi, niin ne nostaa välittömästi esiin sen saatanapaniikin. Me nähtiin se tuossa viime kesänä. Et siellä oli niinku runsaastikin sitä saatanallisuudesta puhumista. Ja mä en puhu pelkästään siitä, että miten boomereilta edelleen saattaa löytyä tämmöistä materiaalia. Vaan nimenomaan siitä, että välittömästi siinä vaiheessa, kun se on poliittisesti hyödyllistä, niin se nostetaan esiin. Mutta käytännössä siellä on se ajatus siitä, että meillä on nykyään mahdollista rakentaa yhteistyötä hyvin laajasti ja nimenomaan semmoisten ihmisten kesken, joita aikaisemmin on pidetty jopa vähän perivihollisina. Ja näin ollen esimerkiksi sekulaari ateisti, joka on epäluuloinen kaikkea uskontoa, mutta erityisesti islamin uskontoa vastaan, saattaa ihan sujuvasti olla yhteistyössä goppilaisen arvokonservatiivisen kristityn kanssa, joka pitää sekularismia hörhöttelynä ja näkee, että dominionismi on päivän sana. Ja he kokee epäluuloa ateisteja kohtaan, mutta kokevat vielä paljon enemmän epäuskoa ja epäluuloa islamia kohtaan. Ja nämä kaksi voi lyödä hynttyyt yhteen, ei sen takia, että mitä asioita ne puolustaa, mikä oli esimerkiksi Paavilla siinä yhteistyön takana, että tavallaan me voidaan nähdä, että joo, ristiriitaista on olla kommunisti, varsinkin marksilainen kommunisti ja kristitty samaan aikaan. Mutta jos sulla on kristillinen vakaumus ja sä luet 3 riviä, mitä Jeesus sanoo, niin johan ne arvot on hyvin yhteensovitettavia ja samanlaisia kuin kommunisteilla. Tässä mielessä kysymys on vähän sama kuin siinä aikaisemmin, kun puhuin siitä, että meillä on tällainen Bertrand Russell, joka on utilitaristi ja ateisti, ja miten hän varsin hyvin pystyy tekemään yhteistyötä utilitaristien ja juutalaisten ja utilitaristien ja kristittyjen kanssa sen takia, että se hänen moraalinsa tulee siitä utilitarismista. Yhteiset arvot. Ja tässä me tavallaan nähdään, että yhteisiä arvoja ei ole, mutta on yhteinen vihollinen. Ja siitä nykyään melkein kaikessa onkin kysymys, eli vastustamalla tiettyjä asioita saadaan rakennettua erilaisia alliansseja. Ja tämä on hupsua. Ja tämä hupsuus on tavallaan muistutus siitä, että on gopeille ollut erittäin hyvä strategia tämmöinen tietyn näköinen joustavuus ja kyynisyys, koska nyt ne pystyy saamaan poliittista tukea semmoisilta tahoilta, jotka ideologisessa mielessä olisi niiden perivihollisia. Ja samalla se kokonaisuus on se, että ne ei ole joustanut omista arvoistaan pätkääkään. Eli kaikki muut on tavallaan semmoisia, jotka jousta. Eli esimerkiksi ateistit, niin vaan oletetaan, että ateistit vaan unohtaa ja antaa anteeksi, että heitä on haukuttu ja nollattu ja pidetty arvotyhjiönä ja selitelty, että miten ateisti, jos se nyt ei usko Jumalaa, niin eikä välitä Jumalasta, niin miksei se vaan murhaisi kaikkia ja kaikkea tällaista. Et se on ollut niin kuin arkikeskustelua. Et nyt me vaan sitten niin kuin unohdetaan tämä ja ateistit niin kuin antaa anteeksi.
niin kuin ne olisi jotain vitun kristittyjä, joilla on joku armo perususkomuksena. Ja tää on tavallaan se haaste. Elikkä ne saa tavallaan tämän ateistien neuvottelukyvyn avulla etua itselleen just sillä, että ne on itse niitä luupäitä, jotka ikinä ei pyydä anteeksi, ikinä ei tavallaan palaa omiin virheisiinsä tai mitään muutakaan, mutta jos sit on hyötyä niille, niin ateisti voidaan ottaa ja valjastaa tämmöisen muun agendan hevoseksi. Että ateistit kelpaa työhevosiksi, kunnes tuuli kääntyy ja ne on taas poliittisia vihollisia. Ja tää tämmönen tietyn näköinen arvottomuus ja opportunismi on tällä hetkellä se vallitseva juttu. Kysymys ei ole oikeastaan enää siitä, että uskoako ne Jumalaan tai teologiaa, vaan kysymys on siitä, että osaako se vastustaa homoja ja osaako se olla antivoke. Ja se on vähän tämmöinen mielenkiintoinen tilanne, koska siitä on arvioitu, että se on johtanut esimerkiksi ideologioiden sloganisoitumiseen. Ja tämä sloganisoituminen on semmoinen, että se on aika helposti ymmärrettävissä tämän aborttikeskustelun kautta. Sillä aborttikeskustelussahan oli aikanaan se, että varsinkin siis liberaaleilla oli tosi nyanssipitoinen se näkemys. Toki siis kristityilläkin se oli nyanssipitoisempi kuin nykyään. Että siellä oli taustalla sellainen tietty maailmankuva. Ja sitten se maailmankuvaa yritettiin jotenkin kuvata ja jakaa eteenpäin sloganeilla. Mutta nykyäänhän se on se, että jos saatat liberaalin tyypin ja sä kuuntelet sen aborttiargumenttia, niin se sanoo, että my body, my choice. Mikä on by the way sama, mitä noi rokotevastaiset ihmiset käytti. My body, my choice. Ja tähän ei enää ole mikään, mistä keskustellaan, vaan tämä on doktriini, joka luetaan ääneen. Ja surullisintahan se on se, että nuoremmilla aborttimyönteisillä, niin ei siellä takana enää ole mitään filosofiaa tai argumentaatiota tai maailmankuvaa, vaan se on pelkästään se slogan. Ja tämmöisen kanssa ei tietysti pysty keskustelemaan. Ja samalla tavalla me tiedetään, että arvokonservatiivit oli tässä edelläkävijöitä. Ne lakkas puhumasta siitä filosofisesta ihmisarvosta ja raamatuteologiasta ja rupes vaan sanomaan, että abortion is murder. Että abortti on murha, piste. Ja sitten tavallaan se on se niiden slogani. Ja sen takana ei ole mitään. Ja tavallaan tästä ei pysty enää keskustelemaan, koska se on määritelmä. Tää on silleen, nyt me niin kuin naulataan nämä teesit tähän kirkon oveen, piste. Ja tää on jossain määrin ongelma, koska tällainen yleinen sloganisaatio latistaa ajattelua ja vähentää debattia. Mutta saat eihän nykyään kysymys olekaan enää debatista, vaan siitä, että miten tämä hyödyttää meidän poliittista agendaa. Että miten tämä vastustaa vokea esimerkiksi. Koska kysymyshän ei ole siitä, että mitä arvoja näillä ihmisillä on, vaan se, että täytyy olla antivoke. Ja sen takia paavi on ongelma, koska paavi ei ole antivoke. Paavi ei ymmärrä haukkua kuollutta ateistia tämän omalle lapselle, kun tämä lapsi itkee sitä, että isä on helvetissä. That's the fucking problem! Ja tästä päästäänkin aika suoraan puhumaan siitä, että aika moni sanoo, että ateismi on uskonto. Ja perinteisesti tämä on nojannut siihen, että uskontosanaa on määritelty hyvin laveasti. Eli mikään terve uskonnon määritelmä ei tietenkään pidä sisällään ateismia. Ja hyvin harva sanoisi esimerkiksi, että jos utilitaristi uskoo johonkin, niin se tarkoittaa, että utilitarismi on uskonto. Paitsi tietysti ne ihmiset, joiden logiikka on se, että ateismi on uskonto, koska se esimerkiksi tekee perususkomuksia tai muuta tällaista. Eli itse näen, että on hyvin eri asia puhua siitä, että uskoo johonkin yliluonnolliseen olentoon, jolla jotain tahtoa maan päällä. Se, että uskoo johonkin matemaattisiin aksioomiin, niin kuin esimerkiksi lukuteoriaan, tai että on joku tämmöinen yleinen induktiivinen teoria siitä, miten maailma toimii ja kannattaa tällaisia asioita. Eli tämä on hyvin jännä. Itse näkisin myös, että jos joku sanoo, että ihmisellä on mielipide jostain asiasta, niin se on vielä ihan eri juttu kuin se, että tyyppi niin sanotusti kannattaa jotain premissiä tai tieteellistä teoriaa. On eri asia vaan niin kuin esimerkiksi uskoa, että Suomi kuuluu suomalaisille, kun uskoa evoluutioteoriaan tai ilmastonmuutokseen tai gravitaatioteoriaan tai no lukuteoriaa, jota käytetään esimerkiksi jossain laskennoissa, kun käydään kaupassa. Ja tämä on hyvin yleinen juttu nimenomaan tässä filosofisessa saivarterupiirissä, mutta jos me otetaan tämä sama ja siirretään se aktivismi puolelle, niin se on aika yleistäkin. Ja itse asiassa tämä woke on hyvin mielenkiintoinen ilmiö, koska mä oon aika pitkälti Bonewakin kannoilla. Bonewak on toki Trumpisti ja monella mielellään on poliittisesti hieman
ongelmallinen filosofia, mutta mä pidän häntä hyvin relevanttina ja kiinnostavana. Ja Bonvackhan on näyttänyt, että wokeismi on niin sanotusti tämmönen sosiaalinen uskonto. Eli me voidaan puhua tämmöisestä arvoperustaisesta käyttäytymisestä, jota voidaan pitää moralistisena ja näin päin pois. Ja tää on hyvin tämmöistä sekulaaria liikehdintää, mutta se tietyssä määrin voidaan nähdä, että on silleen nykyajan ateistit, jotka on vokeja, niin sit niillä on tällainen uskonto, ja siinä mielessä me voidaan ajatella, että ateismi on uskonto. Toki tässä on vähän sama ongelma kuin siinä yleisessä, että hei, evoluutio uskoon uskoa, kun määritellään usko siihen, että mielipide on samanarvoinen kuin tyhjä oletus tai tieteen teoria tai matemaattinen aksiooma tai muuta. Kaikki vaan klimpitetään yhteen, niin sen jälkeen kaikki melkein on uskontoa. Niin joo, sit näillä määritteillä ateismi on uskonto. Niin sama juttu tässä tietenkin, eli me voidaan nähdä, että me voidaan uskoa, että uskonto voidaan määritellä nimenomaan sitä kautta, että uskoo tämmöiseen yliluonnolliseen ulottuvuuteen, jossa on ei-ihmismäisiä tietoisuuksia, jotka ovat kykyisempiä kuin tavallinen ihminen. Ja sitten on tämmöinen normaali tapa ajatella kognitiotieteen kautta, koska mun mielestä kognitiotieteen kautta ajatteleminen on normaali tapa. Ja siinä ei-uskonnot erotellaan uskonnoista hyvin voimakkaasti sitä kautta, että uskonnollinen rituaali, käyttäytyminen ja muu tällainen uskontoon liittyvä toiminta tulee ihmislajilla mukaan siinä vaiheessa, kun uskontoihin tai uskomusjärjestelmiin hypähtää mukaan tällainen ajatus siitä, että jollakulla tyypillä on pääsy sun salattuun tietoon. Ja salattu tieto tarkoittaa esimerkiksi sitä, että sä oot kasvissyöjä ja sulla on jääkaapissa lihaa. Eli tämmöinen ajatusten lukukyky vaaditaan. Ja tässä mielessä me huomataan, että tämmöisessä teologisessa mielessä woke ei ole uskonto. Samalla tavalla se ei ole missään tämmöisessä relevantissa psykologisessa mielessä uskonto. Eli se ei ole tämän kognitiotieteen uskonto määritelmän mukainen. Mutta sitten se on weberiläinen uskonto. Tosin täytyy muistaa, että weberiläisessä mallissa se idea on just se, että jos on joku arvojärjestelmä ja on joku tällainen normisto, jonka mukaan yhteiskuntaa jäsennetään, niin se on uskonto. Jolloin tietysti se näkemys tavallaan menee, että joko ateismi on uskonto tai ateismi on nihilismi. Mutta tämä kertoo ehkä enemmän siitä Weberin määrittelystä kuin uskonnosta. Sanotaan näin, että tämä on vähän sama juttu kuin siinä, että meillä on joku tällainen jumalatodistus, jossa selitetään, että kausaalilain mukaan jossain on oltava ensimmäinen syy. Ja sitten tämä ensimmäinen syy nimetään jumalaksi. Ja ei siinä nyt ihan hirveet neroa tarvii huomaamaan, että joo, ehkä se klassisen ajattelutavan teismi on semmoista, että se jumala on se luoja ja se ensimmäinen syy. Mutta ovatko kaikki ensimmäiset syyt tällaisia perinteisiä jumalia? Not so much. Ja sekin me huomataan, että hei, sä määrittelet asioita aika jännästi. Että jos sun mielestä moraalinen arvojärjestys yhteiskunnassa on uskonto, niin se on vähän semmoista, että joo, ehkä uskonto on yksi malli, mutta ei kaikki. Ja tämä on siis toisin sanoen älyllisen keskustelun versio siinä, että jos sä haluat debatoida koulussa ja joku vetää sulle vetsiellä alushousut otsan yli. Ei ole kauhean rationaalista tämä. Mutta tällä wokeismilla on myös tällainen käänteinen puoli. Ja se on oikeastaan se, että normaalistihan se meininki on ollut just se, että kristityt on yrittänyt omia myös ei siihen irrottamattomasti kuuluvia asioita omaksi itsekseen. Eli jos meillä on esimerkiksi humaanit arvot, jotka toistuu kaikissa kulttuureissa, niin niitä helposti myydään kristillisinä arvoina. Ja näiden kohdalla se logiikka tavallaan on se, että hyvin suurelta osin uskonnot oikeuttaa itsensä ihmisillä sillä, että ne vetoaa, että meidän uskonto pitää hyvänä sellaisia asioita, mitä sä muutenkin pitäisit hyvänä. Että suojele sun lapsia ja kaikkea muuta tällaista, mikä on meille varmasti hyvin lajityypillistä, jopa ihan biologisesti mahdollisesti. Ja tavallaan tämä ajatus on just se, että tässä uskonto tavallaan omii, että nämä moraaliarvot on meiltä, vaikka ne ei olisikaan. Ja sitten se, mikä on esimerkiksi kristiuskolle irrottamatonta, niin se on nimenomaan ne uskomukset, joita ei voi perustella millään muulla kuin kristiuskolla ja siihen liittyvällä dogmatiikalla. Ja tätä kautta oikeastaan se sille irrottamaton osa on suoraan sanoen perustelematonta hevonpaskaa. Melko lailla määritelmällisesti. Ainut tapa, millä sä voit uskoa näihin asioihin, on se, että sä uskot tähän doktriiniin. Ja tää tuntuu vähän toiseen päähän epäreilulta hyvin samanlaisin syin. Ja tämä kokonaisuus on perinteisesti ollut se just, että
ai, sulla on jotkut moraaliarvot. No Weber sanoo, että sä oot uskovainen. Että uskonto takaa moraalia. Ilman uskontoa ei ole moraalia. Ja jos sulla on joku moraalijärjestelmä, niin se on uskonto. Koska Weber määrittelee, niin... Eli tää omimispiirre on ollut uskonnolle tyypillinen. Jos me katsotaan, mikä tässä antivokes on tyypillistä, niin se on just se, että jopa perinteiset kristilliset arvot, joita paavi kannattaa, yritetään sysätä vastapuolelle. Eikö tää on teidän juttu? Ja sitten me mietitään, että mitä niille jää tilalle. Ja sitten sä tajuut, että ei mitään. Ne vaan valittaa, katkeroituu ja uhriutuu. Ja jos me mietitään, että mikä Andrew Tatea ja Jordan Petersonia ja kaikki muita yhdistää, niin helvettimmoinen vinet. Jos mikä näyttää sen, että jos sä oot niinku menestynein niistä, niin sun elämä on silti yhtä katkeruutta. Et sä voit tavallaan voittaa mitään näissä maailmankuvissa. Ja sen sijaan, jos sä oot niiden kanssa erimielinen, niin sä saat sen yhteisöllisyyden, joka on perinteisesti liitetty uskontoihin. Mä itse näen, että yhteisöllisyys on hypersosiaaliselle lajille, kuten ihminen, niin tyypillinen tapa toimia. Joten mä näen, että sä voit olla ryhmässä lauma käyttäytyvä ilman, että se on uskonto. Tai vaatii mitään yliluonnollista. Ja tässä mielessä mä niin kuin näen, että on hyvin jännääkin se, että miten periaatteessa nyt uskonto haluaa riisua itsestään kaiken sen, mitä se aikaisemmin on pitänyt. Tämä on meidän ansiota, tämä on meidän tämmöinen privilegio, että ai sä haluut itsellesi moraaliarvot, liity meihin, ai sun mielestä tappaminen on väärin, ja sit sun täytyy olla kristitty. Nyt se on taas silleen, että ai sulla on joku tällainen uskomus johonkin yleispäteviin moraalilakeihin ja ihmisarvoon, niin sä uhkaat Suomen kansan turvallisuutta ja sä oot voke ja sä et kuulu meihin. Sit sä oot silleen, what the fuck just happened? I just watch away. Played a couple of games, and during that time, you decide to throw away your whole fucking talking points, which are like hundreds of years old. Eli tavallaan vuosisatainen perinne on heitetty roskiin sellaisessa ajassa, minkä jotkut hitaammat kaverit käyttää jonkun Elderingin läpipelaamiseen. Että nyt nämä moraaliarvot, jotka aikaisemmin oli irrottamaton osa uskontoja, joka oli semmoinen, että sä et voinut hankkia niitä ilman uskontoa. Nyt ne on jotain vokea, joka ei kuulu uskonnolliseen perinteiseen kristilliseen ajatteluun. Okei! What just fucking happened? Why? Ja tässä se mielenkiintoinen asia tietenkin on se, että uskonnollinen tämmöinen yksilmäisyyskin on saanut uusia muotoja tämän antivoken myötä. Että jos aikaisemmin se oli se, että niillä oli ne arvot, joita ne tuuttasi ja ne pakotti ne toisten ihmisten kurkkuun ulkoa ja ylhäältä käsin hyvin voimakkaasti. Ja sitouttivat sinut osaksi sitä kulttuuria. Niin nyt se enemmän menee siihen, että ne ajaa ihmisiä pois. Ja siinä mielessä on aika jännää, että jos sä oot tämmönen perinteinen kristitty, niin sä mielelläsi julistat ja sä pakotat muut ihmiset kuuntelemaan ja sit sä yrität sitouttaa, niin sun velvollisuus on tulla mukaan tähän ideologiseen järjestelmään. Ja se on tosi pakottava ja tuputtava. Mut jos tänne antivoke tekee sen, niin se haukkuu sua ja vittuilee sulle ja ihmettelee sit sen jälkeen, kun sä et oo sen puolella. Ja tässä mä en oikeastaan tiedä mitään hauskempaa kuin se, että lukee jotain Carnegien teosta. Miettii sitä, että miten klassisesti on saatu ystäviä ja vaikutusvaltaa ja muita ihania asioita. Niin siellä on ihan kokonaisia alalukuja siitä, että kun sä menet ongelle, niin jos sä itse tykkäät mansikoista, niin sä kuitenkin kalastat niitä kaloja ja silloin sä laitat siihen jonkun etanan tai madon, jota sä et itse pistäis suuhus. Koska se idea on se, että jos sä haluat niitä kaloja, niin sä tarvit niitä matoja. Mut sit jos me mietitään tätä antivoke-porukkaa, niin niillä on ne niiden omat mielipiteet ja omat mieltymykset, ja ne ei oikeastaan tarjoa sulle yhtään mitään, mitä sä haluat. Tää on toki ollut perinteisestikin se ongelma, että meillä on ollut kristitty, joka on tarjonnut pelastusta, joka on merkityksellinen ja tärkeältä kuulostava asia, vasta siinä vaiheessa, kun sä oot jo niellyt sen uskonnon. Että vasta siinä vaiheessa, kun sä oot synnin tunnossa ja koet, että sä tuhoudut helvetissä, niin vasta siinä vaiheessa sulla on se ajatus, että tää pelastus on jotain konkreettista. Ja siinä on taas tiettyä vihjeettömyyttä ollut. Mutta nyt kun me mietitään, että mitä ne tekee, ne valittaa, ne näyttää, että meillä ei ole mitään haluttavaa, tarjottavaa, meillä on vain valitettavaa, että voi kun ne feministit pilaa kaiken. Missä teidän ratkaisut on? Aivan ei missään, koska se vinnetys ja uhriutuminen on se kaikki. Ja samoin ne ei tarjoa mitään, että ne ei tarjoa edes sitä, että me yritetään pelastaa sut heikolta jäältä tai muuta.
vaan se on se, että niinku, et vokepaskaa. Ai miksi sä et ole meidän puolella, koko kansan presidentti. Ja sit meillä on näitä Halla-aho-vaaleja, missä selitetään, että koko kansan presidentti, jota kuitenkin täytyy sitten äänestää sen takia, että se jauhottaa livejä, kun niin moni on niin tuskastunut siihen Jussiin. Et kun niin moni vastustaa Jussia, niin minä koko kansan Suomen kansan edestä nyt parhaaksi ja yhteisöllisyyden ja yhteyden vuoksi, ettei hajaannusta tule, niin äänestän Jussia, että jauhottuu livit. Sitten sä oot silleen, what the fuck just happened? Ja tää on kuvaavaa ja erittäin hauskaa ja erittäin ajankuvaamme kuuluvaa, eli meillä se semmonen tietty erimielisten jauhottaminen ja poliittinen epäkorrektius on niinku jäänyt. Mutta siinä ei ole enää mukana sitä teoreettista hyvesignalointia jostain sananvapaudesta ja sen absoluuttiudesta, koska se nyt on, tällä hetkellä nämä absoluuttiudet on just sitä, että ne on jäänteitä jostain uskonnosta, että ei ne, niitä ihmisoikeuksia, että ne on naurattavia niin kuin se perinteinen uskonto. Ja me niin kuin huomataan, että siinä on jäljellä vaan se tallaaminen ja ilkeys, mikä siinä on tietysti aina ollut, eli hyvesignalointi sananvapaudesta on lopetettu ja tallaaminen on aloitettu. Ei siinä mitään uutta ja ihmeellistä ole, paitsi se, että nämä kaverit jotenkin odottaa käännynnäisiä, että ihmiset tulee hirveästi suurella massalla niiden puolelle. Ja tämä on tavallaan se ongelma, koska nämä on lainannut kulttikäyttäytymistä lahkoista, nimenomaan häiriintyneimmistä uskonnollisista lahkoista. Ja kun me mietitään, että miten rankaisutoiminta tapahtuu uskonnoissa, niin sehän on nimenomaan se, että apostaatti on se pahin vihollinen. Ja niihin kohdistetaan sitä väkivaltaa sen takia, että jo mukana olevat ei käänny pois. Ja nyt sitten taas kun nämä tekee sitä, niin ne niinku olettaa, että joku vokeilija on osa niitä. Mutta eihän se ole. That's the trick. Ja sen jälkeenhän tämä ei tietysti toimi. Eli tämä on täysin väärin kontekstoitua hengellistä väkivaltaa. Hengellisen väkivallan käyttäjät on sentään tiennyt, että missä sitä tulee käyttää ja milloin, koska ne uskonnot, jotka on harrastanut sitä, on säilynyt. Mutta sen sijaan tämä antivoke-järjestelmä on tosi uusi. Ja suoraan sanoen se näyttää ajavan päin seinä. Just sen takia, että niillä ei ole mitään tarjottavaa. Ne saa mukaan semmoisia ihmisiä, jotka haluaa kiusata ja piinata muita. Mutta se on vaan niin kauan, kun se moraalinen närkästys kestää ja se on joku 2 päivää. Selkeän sun pitää ansaita uusi moraalinen närkästys. Buru. Ja nämä näyttää vielä menevän koko ajan nopeammassa temmossa. Ja ihmiset kyllästyy. Et esimerkiksi iso asiahan tässä uskontokeskustelussa on ollut se, että ihmiset ei jaksa puhua siitä, kun ne kaikki argumentit on jo nähty. Ja me niin kuin nähdään, että on näissä kaikissa muissa kysymyksissä tulossa vastaan tämä ihan sama. Ja sitten me niin kuin huomataan, että ei siellä ole mitään positiivista. Ainut yhteisö, minkä sä saat, niin on Vokessa. Tervetuloa Vokeen. Ja 7. päivänä Herra lepäili ja chillasi ja mietti sitä, että kun me otetaan ateismi, niin meillä on selvästi tämmöinen filosofia, joka on alttiimpi neuvottelulle jo ihan filosofisesti sen takia, että ateismista ei ole johdettu samanlaisia doktriinijärjestelmiä kuin teismistä. Ilman näitä lisäyksiä molemmat ovat tyhjiä. Ja tämä on mielenkiintoinen asia, koska filosofisestihan mikään ei estä ateista ja liittämästä mukaansa vaikka mitä. Ja sama pätee periaatteessa jumaluskoonkin. Me voidaan ajatella joku tällainen deistinen kylmä alkusy, joka on vaan käynnistänyt universumia ja ei välitä todellisuudesta. Niin no, se johtaa oikeutuksen nihilismistä hyvinkin voimakkaasti. Samalla tavalla ateisti tekee valinnan, on loogisesti koherenttia olla nihilisti ateisti. Mutta tämä on valinta aivan samalla tavalla kuin ateisti tekee valinnan, että hän on vaikka utilitaristinen ateisti. Molemmat on vaihtoehtoja, joista valitaan. Sä et kumpaankaan voi ottaa beissinä. Ja siitä huolimatta tämmöinen pieni teemaero nousee aika voimakkaasti. Eli jos me mietitään, mikä ero on käytännössä kaikilla uskonnoilla, niin se on se, että niillä on se ajatus siitä, että joku lukee niiden ajatuksia ja sitten kaikki tämmöinen negatiivinen, itselle epäkäytännöllinen nolotieto tulee julkisuuteen tai on sellaista vähintään sille jumalhahmolle ja tähän rupeaa liittyä näitä psykologisia lisäelementtejä, kuten palvonnan eleitä ja muita. Ja lopputulos on se, että
siinä vaiheessa, kun saatat pikkusormen tuon puoleiselle, niin se saattaa viedä sun koko käden. Ja tällöin uskonnot tyypillisesti elää semmoista systeemiä, missä tämä nykyelämä on testi tai jotenkin vähän triviaalimpi. Kun taas sitten ateistit on semmoisia, että valitsee ne filosofiansa miten tahansa, niin ne on joko tämän maanpäällisen elämän keskeisiä empiristejä, tai jos eivät ole empiristejä, niin ne on joka tapauksessa semmoisia, että niiden todellisuus on hyvin välitön, ja se on se, mikä on täällä maan päällä piste. Että ateismista ei saa väännettyä semmoista todellisuutta, missä sä haihatet vaan sen tuonpuoleisen kanssa. Ja tässä mielessä ateismi on ehkä taipuvaisempi neuvotteluun ja elämään tässä nykyisessä elämässä. Ja siinä on tiettyjä riskejä, eli me muistetaan se, että meillä on nykyajan haasteena tavallaan se, että kulttuuri on tyhmistetty ihan helvetisti just sen takia, että koko ajan odotetaan nopeaa reaktiota, ei syvää ajattelua. Syvä ajattelu, jos se ei johda parantuneeseen tuotokseen ja työtehoon ja muuhun tällaiseen, mihin liittää niin sanotusti ansioita, niin sitä pidetään turhana ajan haaskaamisena. Toisin kuin sitä, että sä katsot televisiota ja itket, että siinä on musta merenneito. Tämä on tärkeää poliittista keskustelua. Ja tämä on johtanut siihen, että meidät on hyvin nopeasti sidottu trivialiteetteihin. Et tällä hetkellä ei taistella jostain kuolemattomasta sielusta tai siitä, että miten yhteiskunta pitää saada toimimaan eettisesti, vaan se riitely menee just siihen, että ne muutti jäätelöpapakakkukseen. Ja tämä on johtanut sellaisiin tiettyihin ongelmiin. Ja se kaikki oikeastaan tiivistyy siihen, että kun me muistetaan, että miten kristityt on valittanut tästä wokeismista tai wokismista, jos mennään parin vuoden taakse, niin se valitus on ollut sitä, että woke on uskonto, mikä on sellainen, että se uskonto on niin kuin normaalikielessä ymmärretty aika pahaksi asiaksi. Ja tavallaan se ateismi on vaan uskonto. Se on ollut sellainen vanha teema siitä. Tämä on mielenkiintoinen juttu, koska sä oot itse tulossa silleen, että meillä on tämä kristinusko ja muu tämmöinen. Että me tullaan tämä uskonto edessä. Nyt yhtäkkiä uskonto on vähän niin kuin semmoinen pilkkasana. Ja ne on yrittänytkin tietysti jossain määrin irtautua. Meillä ei ole uskontoa, meillä on elävä suhde Jeesukseen. Erittäin mielenkiintoinen tapa nimetä uskonto uusiksi määrittelemällä se hyvin keinotekoisella tavalla. Että mulla on henkilökohtainen suhde sun mutsiis, että mene kotiin. Ja tää tosiaan on semmonen tietyn näköinen vallitseva tilanne ollut. Ja siinä on ollut se, että kristiuskohan on aina ollut vihamielinen. Se on hankkinut erinäköisiä tämmöisiä kulttuurisotia. Ja sitten ne on niinku sotinut niitä kulttuurisotia. Ja sitten ne on ollut itselleen armollisia. Ja sitten ne on ollut muille armollisia, jos ne tulee sun puolelle. Mutta nykyään tätä puolta oikeastaan ei enää ole. Ja sen takia tämä, olet se voke tai antivoke, niin siinä on sellainen tietty kaunaisuuden ydinmehu, jossa se idea on just se, että nyt ei rauhaa tarjota sille toiselle puolelle. Mä en ole törmännyt, enkä mä kyllä välttämättä halua itsekään yhtään mitään insentiiviä tarjota jollekin persulle, että se kääntyisi meidän puolelle, koska miksi mä haluaisin olla samassa tiimissä niiden kanssa. Ja tämä on tämmöinen yleisempi juttu. Tämä onkin hirveän mielenkiintoinen, koska kun me mietitään sitä, että miten esimerkiksi persujen tilanne tällä hetkellä on, niin niillä on hirveän paljon vihollisia. Ne on saanut sen kannatuspohjan just sillä, että ne on hankkinut samalla myös vihollisia. Ja se johtaa siihen polarisaatio väistämättä. Se poliittinen epäkorrektius, se on se polarisaation ydin, että jos sä vittulet kaikille sun erimielisille, sulle ei ole mitään diiliä niille, että tuu meille, että sä saat siitä jotain hyötyä. Niin ei, ne ihmiset on sulle vihaisia, ne ihmiset on sulle kaunasia. Ne on motivoituneita sille, että sulle tapahtuu jotenkin paha ja asiat toimii siten, kun sä et halua. Ne on erittäin motivoituneita siihen. Niin kuin mullakin. Että niin kuin minkä ihmeen takia mä haluaisin ruveta kristityksi. No, kunnon anteeksianto ja rankaisujärjestelmä. Et esimerkiksi sä oot saatana panikoidessa pilannut muiden ihmisten elämää, niin sun elämässä tulee hyvin hankalaa tai jotain. Et valtio sakottaa sua tai sun niin kuin eläke leikataan niin, että niillä sun eläkkeellä paikataan niiden ihmisten elämää, joita sä oot pilannut vittuilemaan niille, vaikka internetistä tai muut. Että jos sä oot savustanut jotain pois työpaikasta, siis se on saatanan palvoja sun mielestä, niin sit rupeaa tulee sanktioita. Että ihan tällainen luonnollinen ajatus kostosta ja rankaisusta on hyvin motivoiva monille.
Ja tämä on tavallaan se ongelma. Kristityt ei koskaan ole ollut hyviä henkilökohtaisen vastuun kanssa, sen takia ne rakastaa sitä armoa. Ne rakastaa sitä armoa sen takia, että me tein jonkun pienen ylilyönnin, no anteeksi. Ja sekin saattaa jäädä pois. Se anteeksi. Minä pyydän anteeksi Jumalalta, ja sitten ne pahat teot, mitä minä tein sinulle, niin ne on anteeksi annettu, koska minulla on tämä henkilökohtainen suhde siihen ei-uskontoon. Ja mä oon silleen, jaa, missäs vaiheessa tämä Jumala on delegoinut tästä asiasta mulle yhtään mitenkään? Ja jos on, niin voiko mä jotenkin määrätä sen, että mun vallassa on se, että se Jumala riiputtaa sua ikuisesti helvetissä, niin kauan kunnes sä pyydät anteeksi, jos näin on, niin kuulostaa helvetin hyvältä diilit se teidän Jumala. Ensimmäinen kunnollinen argumentti siitä, että mulla on pientäkään motiivia liittyä hänen puolelle. Ja tavallaan tämä on se lähtökohta ja lopputulos, mikä meillä on. Että meillä on tällainen vähän hankala tilanne, jossa käytännössä on turhaakin vähän puhua siitä, että mitä ateismi on filosofisesti, koska me kaikki aletaan olemaan ateisteja. Että tällainen goppilaisliike on tosi sekularisoitunut, sen takia siellä kaikki Halla-ahot ja muut voi pyöriä. Ja me oikeastaan nähdään, että kaikki ne riskit, mitä on ollut tässä kristillisessä ateismissa, mitä ne on sanonut, että ateisteista tulee nihilistejä ja muuta, niin se on toteutunut tosi voimakkaasti nimenomaan niiden suuntausten kanssa, jotka on tosi voimakkaasti ollut kristillisiä, mutta ei niillä muilla. Ja sen takia melkein kaikki tämmöinen pehmeä ja lempeä ja muita ihmisiä auttava on vokea. Kun taas sitten antivokea, niin se kokee, että me ollaan arvokonservatiiveja, me nojataan perinteisiin arvoihin, meillä on tämä traditio meidän puolella. Sitten sä oot silleen, että niin kuin kumpi. Ja sitten sä tajuat, että uskonnossa on usein vähän tällainen projektion maku, ja sä mietit kaikki uskontoja, niin kaikki sen tyypit tuppaa olemaan tosi häiriintyneitä sen takia, että sä etsit mielen rauhaa siinä vaiheessa, kun sulla ei ole sitä. Samalla tavalla meillä on niin sanotusti rauhanuskonto, josta tehdään ironisia vitsejä. I believe this is not an accident. Ja sama juttu, kristiusko on rakkauden uskonto. Ja se tuppaa näyttämään siltä, että se kokoaa alleen semmoisia ihmisiä, jotka tulee selittämään, että ilman moraalista arvoa minäkin voisin vain käydä ympärinsä tappamassa. It's kind of scary message actually, right? Eli se viesti siitä, että ateismi johtaa nihilismiin, niin se on tosi monesti semmoinen, että siellä on taustalla semmoinen, että me nähdään. Että nyt ne tyypit tosiaan näyttää sen, että jos se jumaluskon kuri niistä löyhentyy, niin mitä sieltä nousee esiin? We have seen it. We all have seen it. Oh god damn it, how we have seen it. Ja koska tämä nyt kuitenkin sitten tulee varmasti maanantain puolella tämä video ulos ja renderöitynä, niin hyvä laittaa tähän loppuun se, että kun me mietitään, että miten ihmiset usein puhuu, kun he puhuu vaikka ateismista tai uskonnosta, niin niillä on aina hirveän pömpöisiä ajatuksia, että sinun sielusi pelastuu tai sinne tiedät totuuden maailmasta. Mutta kun nykyaikana eletään tästä välitöntä reaktiokulttuuria, niin tämmöinen maailmankuvafilosofia vaatii aivan liikaa ruminointia. Eli semmoista tyhjäkäyntiä sitä, että sä elät semmoista, että sä mietiskelet asioita, jotka ylittää sen, minkä sä näet välittömästi ja johon sulla on joku tunnereaktio, jota sit kutsut joksikin hemmetin poliittiseksi toiminnaksi ja vaikuttamiseksi, koska no sitä se tavallaan on emotioiden höhäämää toimintaa. Mutta silti se, mitä uskonnot yleensä on tarjonnut, niin se on ollut nimenomaan sosiaalista kuulumista tai muuta tällaista. Ja tässä mielessä se on aika lähellä esimerkiksi urheilujengien fanittamista. Eli meillähän on aika koviakin faneja erinäköisille tällaisille uskonnollisille. Ja no kyllä urheilu aika monesti vaikuttaa suoraan sanoen uskonnolliselta toiminnalta. Eli ruvetaan fanittamaan jotain jengiä hyvin keinotekoisin syin. Ja usein niissähän on vielä se, että sä vaihtaa ne pelaajat jengistä toiseen. Ja siinä on varmaan vähän semmoinen, mä en tiedä, TSUksen ja kiekkojoukkue, jossa siis meillä on kaksi joukkuetta, jotka kilpailee keskenään, ja sä fanitat toisia ja sit sä vihaat niitä toisia, mutta entäpä jos yksitellen aina tehdään näitä kauppoja pelaajasta ja jengeistä niin, että jossain vaiheessa tuleekin sellainen tilanne, että kaikki sen jengin A-tyypit on myyty sinne jengin B, ja kaikki B-jengin tyypit on myyty jengin A. Mitä sä fanitat? Sitä T-paitaa, minkä ne pukee yllen?
Ja tämä on tavallaan se, mistä uskonnossa monesti on kysymys, että se on tämmöistä sosiaalista toimintaa, johon liitetään sitten tämmöisiä höhäilyjä. Ja nyt kun me mietitään sitten tätä vallitsevaa tilaa, niin selvästi tämä tämmöinen tämänpuoleisuuskeskeinen ateismi ja siihen liittyvät tämmöiset sosiaaliset ja sosialistiset käytännön elämän jutut on just semmoisia, että ne on käytännöllisiä. Eli me päästään siihen, että meillä saattaa ihan oikeasti olla joku persu, joka heittelee niin kuin vittuiluna, että hehehe, jos sosiaaliturvaa ei olisi, niin ne, jotka täällä itkee, niin ne olisi jossain porttikongissa pulsuilemassa. Ja se on sen mielestä niin kuin argumentti. Mutta se niin kuin pysähdyt miettimään, niin sehän tarkoittaa silloin sitä, että niille ihmisille, jotka valittaa siitä, niin se on niille elämän ja kuoleman kysymys, kun taas sitten se kysymys ei ole elämän ja kuoleman kysymys näille pikkuvittuilijoille. Toisin sanoen, vasemmistolainen sosialismi syntyy käytännön tarpeisiin, kun taas sitten oikeistolaisuus on sinisilmäistä hyvesignalointia, jossa puhutaan jostain ansaitsemisen ja oikeutuksen filosofiasta, jossa sitten vaikka määritellään, että verottaminen on varkautta by definition. Että se on sloganisoitunut se koko juttu, sen takana ei ole mitään syvempää viisautta, eikä siinä ole mitään käytäntöäkään ole. Ja se näkyy, eli ne aina sanoo vain, että he vasemmista luulee, että sähkö tulee tökkelistä ja raha tulee seinästä. Mutta niin kuin me nyt on katsottu tätä bensahintaitkuja ja kaikkea muuta, niin kyllä me nähdään, että ketkä se niin kuin elää siinä luulossa, että että vesi tulee hanasta, kun sen painaa päälle, ja kun minä olen kunnon keskiluokkainen konservatiivi, joka käy töissä, niin sen bensan on oltava halpaa ja sen sähkön on oltava halpaa, ja sitten siinä vaiheessa, kun se iskee niihin, niin hirveä itku, tuttu itku. Ja tämä itku on semmoinen, että monen pitäisi ymmärtää, että tämä on kutsu sosialismiin. Joka ikinen itku bensahinnasta ja muusta, niin se on kutsu siihen, että hei, ai sä et selviikään yksin, sä tarvitset sen yhteisön, meillä on semmoinen näissä vokeissa. Mutta me ei tehdä, koska me ollaan kaunasia. That's the problem. Ja minä ainakin olen kaunainen ja mä ymmärrän kaunaisuuden paremmin kuin moni muu, mutta silti tässä on tämmöinen peliliikkeen paikka. Ja sit sä rupeat tajuamaan, että tämmöinen nykyinen arvokonservativismi tarjoaa sulle identiteetin ja minuuden, mutta se tulee vaan sen vastustamisen kautta, vähän niin kuin urheilupeleissä. Et urheilukilpailussa on tärkeää voittaa se vastustaja. Siis sä oot voittaja. Ja ne miettii vaan tätä voittamista, ne ei mieti mitään muuta, ja ne tarjoaa sulle identiteetin tätä kautta. Sä tarvitset, ne antaa sulle minuuden, mutta think about it, sä omistat sun minuuden joka ikinen hetki. Sä oot sinä, sä et pääse siitä muualle, wherever you go, there you are, whoever you are. Siis the guy who you are. Ja sä et pääse tästä irti. Ja se, että sä oot itsestäsi irrottamaton, niin on aika mielenkiintoinen, että ne tulee ja ne tarjoaa sulle identiteetin. Mutta ne ei tarjoa sulle mitään muuta. Jos sä haluat yhteisöllisyyden, niin sun on mentävä vasemmistolaiseksi nykyään. It's kind of strange actually. Koska me muistetaan se aika, jolloin uskonnon perusteema oli se, että yhteisöllisyys. Toki se johtui siitä, että se yhteisöllisyys oli jo mennyt rikki. Koska jos yhteisöllä on yhteisöllisyys, sen ei tarvitse vedota siihen, että meillä on tämä yhteisöllisyys. Me tarjotaan sulle tätä. Kun ihmiset on lähtemässä pois, niin se on viesti siitä, että sitä yhteisöllisyyttä ei enää ole. Tai se ei toteudu halutussa määrässä. Just se, että me tarjotaan sulle kuulumista. Se, että joku joutuu sen erikseen sanomaan, niin se tarkoittaa sitä, että joku ei ole ymmärtänyt sitä ilman, että joku yrittää sanoa sen. Ja siinä vaiheessa se koukku todennäköisesti on tyhjä ja joku vaan väittää, että siinä on maukas sirkka.